No niin. Mutta paneeliin, jossa siis on tarkoitus keskustella nyt tämän päivän aiheista, eli näistä lainsäädäntöön, tietosuojaan, tekijänoikeuteen ynnä muuhun liittyvistä seikoista, nyt ehkä lähinnä tutkijalähtöisesti ja ehkä niin kuin siitä näkökulmasta, että minkälaisia vaatimuksia tämä lainsäädäntö asettaa tutkijan työlle ja tieteelliselle tutkimukselle. Ja meillä on ensimmäinen puhuja on Salla-Maaria Laaksonen Helsingin yliopistosta. Ja Salla-Maaria on verkkoviestinnän tutkija ja hän on keskittynyt erityisesti sosiaaliseen mediaan ja puhuu siitä tänään. Mutta hän on tutkinut myös digitaalisia tutkimusmenetelmiä ja laskennallisia yhteiskuntatieteitä. Ja hän on ollut sit lukuisissa tutkimusprojekteissa, joissa on kerätty ja analysoitu isoja verkkokeskusteluaineita. Ja Salla-Maaria viimeistelee parhaillaan verkon mainetarinoita käsittelevää väitöskirjaansa viestinnän oppiaineessa Helsingin yliopistossa. Ole hyvä, Salla-Maaria. Jes, kiitos Katja ja hyvää iltapäivää munkin puolesta. Ilo olla täällä jälleen avoimen tieteen ilosanomaa edistävässä. Mä tosiaan edustan siis viestinnän tutkimuskeskus CRC tai kuluttajatutkimuskeskusta ja tietysti tutkijan aina vähän myös itseäni. Ja aika hyvin tuossa kattokin kuvaus sen, että mitä on tehnyt, eli käytännössä koko tähän asti sen tutkijaurani niin enemmän tai vähemmän tutkinut erityyppisiä verkkosisältöjä. Ja mä oon täällä nyt aamupäivän istunut korvat punaisena tuolla takarivissä ja luulen, että mä oon varmaan rikkonut joka ikistä lakia, mikä on olemassa. Nyt tää on varmaan tällainen suuri tunnustusluento sitten. Kohta ehkä Anne ja Marjut pääsee sitten arvioimaan, että mitä on tullut tehtyä. Mutta se ehkä mun mielestä tavallaan kuvaakin aika hyvin tätä tällaisten digitutkimuksen tekemisen nykytilaa tietyllä tavalla, että se ollaan koko ajan vähän semmoisella liukkaalla pinnalla, eikä niin kuin koskaan voi olla oikein ihan varmaa, että mikä nyt on laillista ja mitä niin kuin saa tehdä ja minkä maan lainsäädäntöä pitäisi noudattaa ja kuka kertoisi ja mitä, ketä pitäisi uskoa. Ja välillä tuntuu, että niin kuin yliopiston lakiosastokaan ei aina osaa vastata aika auttaa kysymyksiin ja kukaan muukaan ei ymmärrä niitä Twitterin käyttösääntöjä ja ehtoja ja niitä sitten yhdessä tavataan ja mietitään, että mikä on sallittua ja mikä ei. Mutta vähän näistä hankkeista, missä on ollut tekemässä tai missä on ollut mukana. Meillä on ollut tämä Digivaalit 2015-projekti viime vuonna, joka on aika paljon ollut esillä mediassa ja yksi tällaisia laskennallisen yhteiskuntatieteen ehkä ensimmäisiä projekteja Suomessa, jossa me ollaan siis kerätty viime eduskuntavaalien aikaan 1,5 miljoonaa yksittäistä viestiä Twitteristä, Facebookista, jonkun verran myös Instagramista ja Tumblrista. Käytännössä juurikin käyttää näitä palvelujen ohjelmointirajapintoja, eli apeja, jotka Marju tuossa mainitsi aamupäivällä. Osa aineistosta ollaan kerätty itse ja osassa ollaan käytetty ulkoista palveluntarjoajaa, mikä on myös ihan tyypillinen tilanne tällaisissa tutkimusprojekteissa tällä hetkellä. Tuossa näkyy verkostograafi, jossa kuvataan vaalit 2015 hashtagillä käytyä Twitter-keskustelua, jossa nyt enimmäkseen näkyy sitten julkisesti tässä poliitikkojen nimiä, mutta toki siellä on seassa myös muita kuin politiikan henkilöitä. No sitten toinen projekti, jossa on ollut mukana, josta myös esimerkiksi Mietta on täällä aamulla kanssa maininnut, Suomi24, Citizen Mindscapes-tutkijakollektiivi, eli käytännössä tämän Allerin tutkimuskäyttöön luovuttaman Suomi24-datan ympärille muodostunut tällainen tutkijayhteisö, joka sitten hyvinkin erilaisista näkökulmista on tätä dataa penkonut ja edelleen penkoo. Tässä on yksi akatemiahanke olemassa, on ollut säätiöhankkeita ja sitten ihan yksittäisiä tutkijoita, kaikkiaan kymmeniä eri tutkijoita siis aineiston parissa. Ja osoittautunut oikein mahtavaksi tällaiseksi välineeksi sekä niin kuin tutkimukselle että varmasti myös Allerille ollut aika iso merkitys sillä, että he on saanut tavallaan lisää näkyvyyttä tälle koko Suomi24:lle tämän palvelun kautta. Mutta siellä on siis noin 67 000 yksittäistä viestiä, jotka on verkon käyttäjien kirjoittamia ja jotka Aller on sitten luovuttanut oikeudet näiden viestien tutkimuskäyttöön. Ne on kenen tahansa avoimesti selattavissa, paitsi siellä Suomi24:ssä, niin myös tuolla Corp-palvelussa, joka näkyy tuossa takana kuvassa. Ja sitten sen lisäksi tutkijat pystyy lataamaan sieltä sellaisen vähän täydellisemmän koko datasetin, mikä on sitten vähän ehkä hankalammassa muodossa käsitellä ja etsiä. Mutta siinä on just toteutettu tällainen raja, että kaikki ei ole avoimesti saatavilla, vaan osa sitten vaatii sen hakakirjautumisen, että niihin pääsee käsiksi. Mutta ehkä semmoinen sananen kanssa aluksi, että tietysti tutkijan näkökulmasta niin
aika usein, että meillähän nyt ei ole mitään niin kuin lainopillista koulutusta, eikä aina välttämättä niin kuin kuulu edes yhtäkään kurssia aiheesta. En muista oikeastaan käydeeni niin kuin omien opintojeni aikana, että sit se on aika oman niin kuin vastuun takana, että lähtee näitä asioita selvittämään. Mutta sen sijaan tutkimukselle on olemassa aika tarkat eettiset ohjeistukset, ja niitä on paitsi ihmistieteelle ylipäänsä ja tutkimukselle ylipäänsä, niin myös internettutkimukselle muutamiakin ihan erikseen muotoiltuja. Tässä muun muassa Association of Internet Researchersin julkaisema tämmöinen Ethical Decision Making and Internet Research -ohjeistus, josta he on tehneet ainakin 2 versiota ja 3. taitaa nyt olla tulossa. Ja koettavat ottaa kantaa tässä nimenomaan nyt sit verkkotutkimuksen tai sosiaalisen median tutkimuksen erityisongelmiin. Ja ehkä se, mitä tästä nyt voisi nostaa esille, on juurikin se sellainen eettinen tutkijan noudattama harkinta, joka tuossa 3. bulletissa hyvin korostuu, että on joitakin konteksteja, joissa se tutkittavien henkilöiden oikeudet ylittää sen niin kuin hyödyn, mitä se tutkimus voi ikinä saavuttaa. Eli joskus se niin kuin aineiston kerääminen voi olla tästä näkökulmasta eettisesti niin kuin erittäin kyseenalaista ja syytä ehkä olla tekemättä sitä. Mutta ehkä tosiaan se tutkimusetiikka on enemmänkin se perspektiivi, mistä tutkijat näitä asioita miettii ja katsoo. Ja sitten verkkotutkimuksen kannalta asioita hankaloittaa se, että mikä myös tullut tässä aamupäivällä esille, että nämä palvelut tosiaan muuttuu aivan koko ajan. Eli lainsäädäntö on myöhässä, mutta niin on myös joka ikinen ohje tai eettinen ohjeisto tai neuvo, mitä ehtii antaa, koska nämä palveluiden teknologiset ratkaisut muuttuu, se vaikuttaa suoraan siihen, miten ihmiset käyttäytyy niissä palveluissa, ja sitten toisaalta just nämä käyttösäännöt muuttuu ja ne rajapinnat muuttuu. Ja ihan tavallaan yksi iso alue, joka vaikuttaa ylipäänsä se, että minkä tyyppistä dataa, minkälaista niin kuin viestinnän eri modaliteetteja ja muotoja siellä verkossa jaetaan. Et helppoa niin kuin käsittää ne tekstit ja kommentit tavallaan yhtenä analysoitavana massana, mutta sitten kun siellä syntyy aika paljon kaikenlaista muutakin aineistoa, osa on visuaalista, osa on videoita, kertoo hyvin tarkasti siitä tutkijan arjesta, ja sitten osa on myös sellaista dataa, mitä se tutkittava ei ymmärrä siellä oikeastaan antavansakaan, kun se niitä palveluita käyttää. Eli kaikki nämä sosiaalisen median palvelut kerää myös tällaista niin sanottua trace-dataa, digitaalisia jälkiä siitä, miten se käyttäjä on siellä palvelussa liikkunut ympäriinsä, mitä se on klikannut, kuinka monta jotain tykkäystä tai näyttökertaa jollakin videolla tai kuvalla tai postauksella on, kaikkea tämän tyyppistä. Osa näistä on siis akateemisen tutkijan saatavilla näiden palveluiden rajapintojen kautta, mutta sitten osa on sellaista, että ne Facebookit ja Twitterit istuu itse aika tarkkaan sen datan päällä, eikä se meille tutkijoille sieltä ikinä edes päädy. Mikä on sitten ehkä just hyvä muistutus siitä, että ehkä kuitenkin me niinku tutkijoina ollaan siellä kiltimmästä päästä, jos miettii, että mitä kaikkea tällä meidän datalla ja aineistolla tehdään. Mutta totta kai meilläkin on se vastuu ja etuoikeus miettiä sitä, että mitä me tehdään se mahdollisimman ihmisystävällisesti. Ja ehkä yksi iso haaste kanssa käyttäjien näkökulmasta ja näiden palveluiden tai käyttäjien näiden palveluiden kohtaamisen näkökulmasta on se, että verkon käyttäjä on aika vaikea tässä muuttuvassa palvelukompleksissa saada kiinni siitä, että mikä milloinkin on julkista ja mikä on yksityistä. Mistä kauhean hyvä esimerkki oli muutama vuosi sitten, kun ihmiset kohkasi tästä Facebookin timeline-muutoksesta. Joku ehkä muistaa, siitä oli paljon isoja lehtijuttuja silloin, kun ihmiset oli sitä mieltä, että Facebook on yhtäkkiä antanut yksityisiä viestejä kaikkien näkyville, niin että ne onkin yhtäkkiä muuttunut ja siirtyneet sinne ihmisten sinne niin kuin normaalille seinälle luettavaksi. Ja selkeästi näkyy se, että ihmiset ei ollut ymmärtänyt silloin alun perinkin, kun ne viestit on olleet koko ajan julkisia, mutta ne on jotenkin esitetty sillä tavalla siinä teknologiassa, että ihmiset on käsittäneet ne yksityiseksi. Ja sitten kun ne yhtäkkiä esitetäänkin toisella tavalla, niin nousee haloo siitä. Mutta se kertoo eniten siitä, että ne käyttäjät ei ymmärrä sitä kontekstia, varsinkaan tällaisen yksityisen ja julkisuuden näkökulmasta, missä he toimivat. No ihan tutkimusprosessin vaiheet, jos käyn tässä vielä läpi, niin datan keräämisen näkökulmasta yleisesti ottaen tutkijat tällä hetkellä luottaa 2 asiaan, joko siihen, että se data oli julkista alun perinkin, tai sitten näihin käyttösääntöihin, joita tuossa Marjut oli hyvin perannut läpi. Tässä on muun muassa sitä Facebookin samaa jargonia pitkä lista. Ja näitähän tosiaan ei ole etupäässä kirjoitettu ensinkään tutkimuskäyttöä ajatellen, ja esimerkiksi nuo kaikki third party
kun liitännät tuolla viittaa enemmänkin siihen, että mitä sä saat tehdä, jos sä rakennat jonkun applikaation sen Facebookin päälle. Ja sitä varten ne rajapinnatkin on tehty, että niihin voitaisiin tehdä tällaisia lisäpalveluita. Mutta monet näistä kuitenkin tarjoaa sitten sen rajapinnan kautta myös sen mahdollisuuden käyttää sitä aineistoa. Ja tavallaan tutkijana on aika helppo sitten ajatella, että se voisi olettaa, että se käyttäjä on antanut luvan tähän ja tietää, mihin sen dataa käytetään. Mutta eihän kukaan näitä lue eikä kukaan sitä tiedä. Eli sen takia tässä todellakin ollaan vähän harmaalla alueella. Hyvä esimerkki tosin siitä, että sen voi ehkä tehdä myös vähän näkyvämmäksi. Tässä on Sari Östman, joka aikanaan mun blogista kysyi, vuodet 2007, kysyi ihan blogin kommentissa lupaa, että hän kerää tällaisia yksityisihmisten tekemiä blogikirjoituksia ja niistä tekee omaa graduaan, nykyään siis Turun yliopiston tutkijana hyvin samantapaisesti aineistojen parissa. Ja tulee ihan rehellisesti kysyvää niiltä tutkittavilta, että saako tätä aineistoa käyttää. Mutta sitten jos me aletaan puhua tuollaisista 1,5 miljoonan viestin aineistoista tai niistä Suomi24:n kirjoittajista, niin ei me edes tiedetä, ketä ne on. Ja se on just näitä identiteetti-anonymiteetti-kysymyksiä, joiden kanssa verkossa painitaan. No sitten analyysivaiheessa, tässä on nyt esimerkkejä tuosta meidän digivaalidatasta. Siinä me ollaan ennen kaikkea lähdetty siitä perspektiivistä, että me tutkitaan julkista keskustelua, joka liittyy politiikkaan. Ja sen takia meidän esimerkiksi pitää kyllä tietää, että kuka poliitikko siellä on milloinkin äänessä. Me ollaan siis seurattu verkossa kaikkia ehdokkaita ja heidän alustoillaan ja heihin liittyen käytyä keskustelua ja sitten sitä yleistä vaalikeskustelua. Mutta käytännössä, miten se siellä aineistossa näkyy, että me ollaan tehty tällainen, onko tämä nyt sitten pseudonymisointiratkaisu, että meillä tavalliset käyttäjät, kansalaiset näkyy ainoastaan tuollaisella Facebookin ID-numerolla. Että me ei tiedetä, kuka siinä käytännössä kommentoi. Mutta sen sijaan ne kaikki poliitikot on kyllä mäpätty sinne aineistoon. Ja nämä on ehkä niin kuin yhteiskuntatieteilijän näkökulmasta usein aika keskeisiä kysymyksiä, koska toisaalta jos me tutkitaan sellaisia asioita, jotka liittyy yhteiskunnalliseen vallankäyttöön, niin meidän on ehkä joskus pakko myös ylittää jotain tällaisia rajoja, että meillä loppuu niin kuin kädet ja työkalut aika nopeita, jos me saadaan käyttää vain sitä niin kuin Instagramin rajapinnan määrittelemää lupaa tehdä asioita tai että pitää tosi tarkasti noudattaa niin kuin jokaisessa vaiheessa jokaista lakia. Et nämä on tavallaan ehkä niin kuin kysymys siitä, että minkälaista vaikuttavaa tutkimusta ja kriittistä tutkimusta me halutaan ja voidaan tehdä. Ja niin kuin, ehkä tämä on tämä päivän iso kysymys, että rajoittaako lainsäädäntö sitten sellaista. Toinen nosto tuossa ylhäällä, mikä on sellainen erillinen ongelma, josta voidaan varmaan jatkaa kohta paneelissa. Me ollaan esimerkiksi tätä aineistoa luokiteltu useamman tutkijavoimina tehty tällaista ristiinkoodausta, vertailua eri aineistojen välillä, niin että useampi koodaaja tekee sen ja voidaan sitten niin kuin validoida ja tarkastaa sen niin kuin meidän luokittelun reliabiliteetti, siis luotettavuus. Ja käytännössä ainoa tapa tehdä sitä järkevästi, kun ihmiset on eri yliopistoissa eri puolilla Suomea, on se, että me käytetään jotain tällaista kolmannen tai erillisen palvelun tarjoajan tarjoamaa alustaa, jonne me ladataan osa siitä meidän aineistosta, jossa nyt sitten on esimerkiksi ne ehdokkaiden nimet ja ID:t käytettävissä. Ja tämä on myös vähän sellainen, että tiedän, että periaatteessa mun pitäisi aika tarkasti tietää, että kuka sen palvelun omistaa ja missä maassa se data on ja mihin se menee, kun mä käytän tätä. Mutta käytännössä niin kun tutkimusprojektissa aika harvoin on aikaa lähteä niin kun mitään USB-tikkuja siirtelemään niin kun verkossa olemattomista koneista toiseen ja tekemään sitä luokittelua ristiin, kun on olemassa myös palveluita, jotka tekee sen ja on tehnyt sen prosessin siihen valmiiksi. Ja sitten viimeisenä pointtina se aineiston tallennus ja jakaminen. Tämä koskee myös, varsinkin ehkä iso kysymys on meidän digivaaliaineiston kanssa, koska siinä kirjoitettiin tutkimussuunnitelmaa, niin meillä olisi tutkijoilla aika vahva halu, että me saataisiin jaettua tämä meidän aineisto myös muille käyttäjille ja muille tutkijoille jatkokäyttöä varten, koska me ei kerta kaikkiaan ehditä sitä penkomaan sitä kaikkea läpi, eikä niitä kaikkia perspektiivejä, mitä siihen dataan voisi tehdä ja löytää. Mutta tällä hetkellä se ehkä hieman vielä etsii kotia. Voi olla, että KORP latautuu, se nyt näyttää tällä hetkellä potentiaalisemmalta. Tietoarkiston kanssa aiheesta keskusteltiin, mutta täältä just todettiin, että sen henkilötieto-ominaisuuden vuoksi se aineisto ei sovellu sinne FSD-arkistoihin ladattavaksi. Mikä on meidän mielestä harmi yhteiskuntatieteilijänä, koska aika moni tietää yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston, mutta sitten aika harva valtsikassa tunteja tietää, mikä on KORP ja mitä kaikkea sieltä löytyykään. Mitä tietysti voidaan sitten myös viestinnällisesti auttaa, mutta näin.
Ja samoin ollaan tehty yhteistyötä, niin kuin Aija tuossa mainitsikin kommentissa takarivistä aamupäivällä, että ollaan tehty Kansalliskirjaston kanssa myös yhteistyötä ja vähän mietitty, että saataisiko me sieltä ehkä jotain aineistoja käyttöön tässä projektissa, tai saataisiko nämä meidän aineistot sitten mahdollisesti Kansalliskirjaston arkistojen kautta jaettua. Mutta siinäkin tosiaan on yllättäviä lainsäädännöllisiä esteitä saada sitä jakoa toimimaan. Saati se, että kun me käytetään digitaalisia tutkimusmenetelmiä, niin me ei saada nyt Kansalliskirjaston kautta tosiaan niitä aineistoja oikeastaan mitenkään järkevästi tutkimuskäyttöön meille. Eli ehkä summaten voisi sanoa, että kyllä ainakin omassa työssäni koen jonkinasteisia lainsäädännön asettavia rajoituksia, mutta palataan näihin varmaan paneelissa. Voin päästää seuraavan ääneen. Kiitos. Kiitos Salla-Maaria. Tämä oli oikein kiinnostava, hyvä alustus. Tästä nousi aika paljon semmoisia nettitutkimukseen ja internettutkimuksen eettiseen vyyhdistöön liittyviä ongelmia, joista varmasti voidaan keskustella. Mut siirrytään nyt toiseen alustajaan suoraan, joka on Ulla-Maija Peltonen. Ja hän toimii folkloristiikan dosenttina Helsingin yliopiston filosofian, historian, kulttuurin ja taiteiden tutkimuksen laitoksella. Ja Ulla-Maija on vertaillut tutkimuksissaan eri arkistoihin tallennettuja yksityisiä ja julkisia suullisia, kirjallisia ja visuaalisia aineistoja. Ja hänen väitöskirjansa on julkaistu vuonna 1996 ja se käsittelee työväen muistelukerronnan muotoutumista vuoden 1918 jälkeen. Ja Ulla-Maija on sittemmin tutkinut sisällissodan muistamista ja unohtamista, vankileirikokemusten yksityistä ja julkista kerrontaa, sankaruutta, muistitiedon metodologisia kysymyksiä sekä arkistollista ajattelua suomalaisen kirjallisuuden seurassa. Näin. Ole hyvä, Ulla-Maija. Kiitoksia. On taas mukava tulla tänne Tampereelle. Joka kerta täällä paistaa aurinko ja täällä on kaikki niin hyvin. Mutta ihan lyhyesti siitä, että mitä muistitietoaineistot ovat, niin nehän on yksityishenkilöiden muistelmia omasta elämästään, lähipiirin elämästä. Ne saattaa olla elämäkertamuotoisia, oma elämäkertoja. Ne saattaa olla valokuvia, joihin liittyy kertomuksia. Ja näitä aineistoja karttuu arkistoihin ja niitä hankitaan niin, että tutkija saattaa itsenäisesti tehdä haastatteluja ja luovuttaa ne arkistoon myöhemmin. Tai sitten tutkimushankkeen haastatteluaineistot tai kirjoittajan tuotetut aineistot luovutetaan arkistoon. Tai sitten arkisto toteuttaa tutkijan kanssa yhteistyötä kyselyitä ja valtakunnallisia keruita, jossa aineistot tulee arkistoon. Ja näissä valtakunnallisissa ja arkistojen kanssa toteutetuissa keruissa henkilö on aina tietoinen, että se aineisto tulee arkistoon. Mutta sen sijaan yksityistutkijoiden tekemät haastattelut, nyt monen vuoden ajan on korostettu, että tutkijan täytyy huolehtia siitä, että hän informoi tiedonantajaa, että se aineisto luovutetaan jatkokäyttöön arkistoon ja onko hänellä mitään sitä vastaan. Ja teemat saattaa olla hyvinkin arkaluonteisia, seksuaalisuuteen, homoseksuaalisuuteen liittyvää haastatteluaineistoa tai kirjoituksia, isättömyyttä, äidittömyyttä, väkivaltaa, pakolaisuutta, hyvin henkilökohtaisia kohtaisia aineistoja. Näitä muistitietoaineistoja käyttävä tutkija joutuu koko tutkimusprosessin ajan miettimään moraalisia valintatilanteita, joita hän ei pysty ennakoimaan. Ja mä listasin tähän muun muassa nuorisotutkija Philip Lalanderin neuvoja siitä, että mitä tulisi ottaa huomioon, miten valmistautua pulmatilanteisiin. Eli niitä täytyy miettiä etukäteen. Miten toimia sellaisissa ennakoimattomissa tilanteissa, joihin ei ole valmista ratkaisumallia. Miten tutkija tiedostaa, että kaikkia tilanteita ei kerta kaikkiaan
varsinkaan kriisitilanteita ei pysty ennakoimaan. Ja tärkeää on myös, että näistä ongelmista, teknisistä ja moraalisista pulmista puhutaan tutkijayhteisössä kokeneemman tutkijan kanssa. Ja nimenomaan se on säännöllistä keskustelua. Eli tarve on siihen, että siitä tulee luonnollinen osa tutkimusprosessia, että näistä ongelmista keskustellaan. Nykytilanne on nähdäkseni ongelmallinen sillä tavalla, että jos lakia ei osata lukea ja tulkita, ja moraalinen arviointikyky on epävarmaa ja heikkoa, itsesensuuri kasvaa. Ja se itsesensuuri kasvaa ei vain tutkijan pään sisällä, vaan myös tieteen organisaatioiden sisällä. Yliopistojen ja arkistojen virkailija tekee turhia rajauksia varmuuden vuoksi. Ja käy myös niin, että tutkija luopuu ehkä kokonaan tutkimusasetelmasta ja kysymyksistä, eikä tämä mitenkään voi olla tutkimuksen edun mukaista. Itse kirjasin kolme pointtia tai näkökulmaa haasteista, jotka tällä hetkellä vaikuttaa tutkijakentällä. Ensinnäkin mielikuvitus ja pelot, lain kirjain ja kirjoittamattomat tulkintatraditiot ja välittämisen etiikka. Mielikuvitushan on tutkijalle ja kaikille meille aivan välttämätön tiedon mahdollistaja. Tutkija tarvitsee sitä jokapäiväisessä työssään mahdollisten maailmojen tavoittamiseksi. Mutta meillä ei ole paljoakaan tietoa siitä, miten lainsäädäntö tietosuojasta tai tekijänoikeuksista vaikuttaa muistitietoaineistoja lahjoittaviin, aineistoja vastaanottaviin, arkistoammattilaisiin ja aineistoja käyttäviin tutkijoihin. Ei myöskään ole tiedossa, miten tiedostamattomat konventiot vaikuttavat aineistojen säilyttämiseen ja arkistointiin ja siten myös käytettävyyteen. Klaus Mäkelä huomautti kymmenisen vuotta sitten etnografisen moraalin hallinnollista ennakkosäätelyä koskevassa puheenvuorossaan kulttuurien tutkimuksen päivillä, että yhteiskuntatieteelliset riskiarviot, ja haluan lisätä tähän myös humanististen tieteiden riskiarviot, eivät perustu empiiriseen tietoon, vaan vilkkaaseen mielikuvitukseen. Mäkelä kysyi, onko tutkittavien edun mukaista varoittaa heitä äärimmäisen epätodennäköisistä seuraamuksista. Moraalinen arviointi ja normien soveltaminen ovat kaksi eri asiaa. Mäkelä myös arvioi, että tutkijayhteisöön on levinnyt hyvän suopeus. Monet muistitietoaineistoja käyttävät tutkijat pyrkivät yhteisymmärrykseen tutkittaviensa kanssa ja pitämään heidän puoltaan, mutta tutkijan ei tarvitse sitä tehdä. Tutkijat pyrkivät toki tekemään oikeutta tiedonantajilleen, mutta heidän kanssaan ei tarvitse liittoutua tai olla heille hyödyksi. On selvää, että kielteisiä sävyjä tutkittavista ei ole helppo esittää, mutta tutkimus edellyttää myös sitä. Avoin ja vuorovaikutteinen viestintä lisää luottamusta, ja se on aivan olennainen osa tutkijan työtä. Sitten lain kirjain ja kirjoittamattomat tulkintatraditiot. Tutkijahan sitoutuu aineistoja kerätessään ja käyttäessään siihen, ettei hän käytä aineistoa sen henkilön vahingoksi tai halventamiseksi, jota tieto koskee, tai hänen läheistensä vahingoksi tai halventamiseksi, taikka sellaisten muiden etujen loukkaamiseksi,
joiden suojaksi esimerkiksi salassapitovelvollisuus on säädetty. Mutta miten edellä sanottu tulkitaan? Mikä tulkitaan henkilön vahingoksi toimimiseksi, etujen loukkaamiseksi tai halventamiseksi? Onko totuudenmukainen tieto halventavaa? Lakipykälien luetteloiminen ei yksin riitä, vaan tarvitaan perehtymistä, keskustelua ja julkilausuttuja periaatteita, miten lakia tulkitaan. Suomeen on syntynyt tulkintaperinteitä, jotka eivät näy lain kirjaimessa, ja se tuli esiin aamupäivän esityksissäkin. Mutta itse mainitsisin esimerkiksi matrikkelit ja nimitiedostot. Esimerkiksi vuoden 1922 sotasurmat nimitiedosto. Niiden julkaisemiseen ei ollut estettä, eikä niistä todellakaan ole ollut minkäänlaista haittaa. Päinvastoin ne ovat tutkijalle hyvin hyödyllisiä. Toisin sanoen, lain tulkintatavoista ja moraalisista arvioista tarvitaan keskustelua ymmärryksen lisäämiseksi. Tärkeä erilliskysymys, jota tänäänkin on sivuttu, on tutkittavien tekijänoikeuksia kirjoittamaansa elämäntarinaan, esittämäänsä lauluun, suulliseen kertomukseen tai ottamaansa valokuvaan. Edellä mainitut asiat liittyvät, minusta ne liittyvät nimenomaan julkaisemiseen. Mikäli teos, esimerkiksi kertomus, valokuva tai esitys julkaistaan, lupa on saatava tekijältä tai hänen oikeudenomistajiltaan. Ja sitten kolmantena välittämisen etiikka. Nell Nodiksin ajatus välittämisen etiikasta kaiken tutkimuksen lähtökohtana on aivan perustava. Siinä on keskeistä herkkä reagointi sekä tilanteiden ainutlaatuisuuden tunnistaminen, ja sitä myös tarvitaan täydentämään lakien usein abstraktia ja rajoittunutta näkökulmaa. Välittämisen etiikan tai moraalin näkökulmasta tutkija joutuu kasvotusten monien omaan itseen liittyvien kysymysten kanssa. Ensimmäiseksi joutuu kyselemään oman tutkimuksensa motiivia, kenelle, miten tutkimus kirjoitetaan, mitä tutkija kirjoittaa, mitä hän jättää pois, miten tutkimus muuttuu tutkimusprosessin kuluessa, kun tutkijan tietämys syventyy. Ja mitä ongelmia voi syntyä siitä, kun tutkija menee toisen ihmisen elämän hyvin henkilökohtaisiin ja usein arkojen kysymysten alueille. Välittämisen etiikan näkökulmasta on tärkeää, että tutkija on tietoinen siitä, miten hän käyttää valtaansa saamaansa tietoon. On tärkeää, että tiedon antaja ymmärtää oikeutensa oman aineistonsa käytön kontrollointiin. Hänen tulee tietää, mihin tarkoituksiin ja ketkä aineistoa käyttävät hankkeen aikana. Toisin sanoen, että hankkeen tutkija tai tutkijat sitä käyttävät. Ketkä tutkimuksen jälkeen arkistossa ja millä ehdoin. Toisin sanoen, käytetäänkö arkiston käytänteiden mukaisesti aineistoa vai tuleeko siihen luvanvaraiseksi se käyttö. Tiedon esittäminen, tulkitseminen ja levittäminen nivoutuvat vallan eri muotoihin. Paul Grady on osuvasti huomauttanut, että ääni ilman kontrollia voi olla pahempaa kuin hiljaisuus. Ääni, joka on kontrolloitua, on vähemmän pilaantunut vallan muoto, koska se sallii valtasuhteiden tutkimisen tiedon tuottamisessa. Tiedonantajan ja lähteen ilmoittaminen on velvollisuus niin, kun jos hän niin tahtoo. Vastoin tiedonantajan tahtoa niitä ei ole lupa ilmaista. Tiedonantajalle on myös syytä korostaa, että hänellä on oikeus yksityisyyden suojaan ja tunnistamattomuuteen, mutta yhtä lailla hänellä on oikeus tulla mainituksi nimellään. Tällainen mekaaninen anonymisointi ja pseudonymisointi, joka tänään tuli esille uutena käsitteenä,
niin se ei voi olla tutkimuksen lähtökohta. Arkistoon luovutettavaa tutkimusaineistoa ei tule anonymisoida, sillä uhkana on relevantin tutkimustiedon katoaminen ja tulevan tutkimuksen vaikeutuminen. Klaus Mäkelä on korostanut, ettei tunnistamattomuus ole ehdoton eikä tarkkarajainen käsite, vaan tunnistettavuudessa on monia ulottuvuuksia ja asteita, ja näitä meidän tulisi miettiä. Tiedonantajalle on myös tehtävä selväksi tekijänoikeudelliset asiat ja millaisia lupaprosesseja aineistojen jatkokäyttöön ja julkaisemiseen liittyy. Toisin sanoen tutkijalta edellytetään sensitiivisyyttä, joka liittyy kulttuuriin, sukupuoleen, ikään, seksuaalisuuteen tai muuhun erilaisuuteen. Tällaisen eettisen herkkyyden ja moraalisen arvioinnin kehittämisessä keskustelu ja näkökulmien vaihto, vertailu, palautteen antaminen ja toisen kuunteleminen on ensiarvoisen tärkeää. Siksi tutkijat tarvitsevat koulutusta, enemmän vuoropuhelua kokeneiden ja aloittelevien tutkijoiden sekä juristien ja aineistoja välittävien arkistoammattilaisten välillä. Vastavuoroista oppimista, ja juuri tämän päivän seminaarin mä koen juuri nimenomaan vastavuoroisena oppimisena, tällaisia me tarvitaan. Sitten ihan lopuksi esimerkki, joka nostaa esiin kysymyksiä etiikasta, luottamuksesta, laillisuudesta, politiikasta. Tässä aamupäivän esityksessä niin tämä politikointi tuli esiin, mutta et usein näissä muistitietoaineistoissa myöskin on kyse politiikasta. Tämä liittyy Boston Collegein Belfast-projektiin. Ehkä joku tuntee tämän tapauksen. Tämä oli todellakin niin, että tämä liittyy Pohjois-Irlannin väkivaltaisuuksiin, osallistuneiden aktiivien muistitietohaastatteluihin, jota Boston Collegein tutkijat teki vuosina 2001-2006. Ja tässä levottomuuksissaan olivat irlantilais- ja brittimieliset kävivät väkivaltaista kamppailua keskenään, erityisesti 1968-1998, jossa kuoli yli 3600 ihmistä, ja pahin tilanne oli 1969-1976. Ja tässä hankkeessa oikeastaan sen tiedon tavoittamisen ehto oli aukoton luottamus. Tutkijoiden ja haastateltavien välillä luottamus oli aukoton, ja tutkijat lupasivat haastateltavilla, että tiedot ovat luottamuksellisia ja saadut tiedot ovat vain tutkijoiden käytettävissä haastateltavien kuolemaan asti. Kuitenkin tieto tästä aineistoista vuosi niin, että 2010 tienoilla ja Yhdysvaltain oikeuslaitos, court, miten se nyt oikea termi on, mutta oikeuslaitos vaati, että tiedot on luovutettava Pohjois-Irlannin poliisille, koska USA:n ja Pohjois-Irlannin välillä on poliittisia erilaisia sopimuksia ja muita, joista me emme voi edes tietää, mutta joka tapauksessa se oli tutkimushankkeen ja tutkijoiden kannalta aivan järkyttävä tilanne, ja tutkijat vetosivat luottamuksellisuuteen ja siihen, että sopimus on tehty haastateltavien kanssa ja siitä pidetään kiinni. Ja he varoittivat, että seuraamukset ovat tutkimuksen kannalta katastrofaaliset. Tämä ainutlaatuinen aineisto, joka on saatu talteen, mieluummin tuhotaan kuin luovutetaan poliisille. Mutta kaikki tämä tieto on netistä peräisin. Olen lukenut tästä netistä. Huhtikuussa 2016 amerikkalainen yliopisto sai haasteen amerikkalaiselta oikeusistuimelta luovuttaa arkistossaan olevat arkaluonteiset muistitietoaineistot Pohjois-Irlannin poliisille. Ja
tämän huhtikuun tiedon mukaan hankkeen johtaja on kieltäytynyt luovuttamasta aineistoa ja tekemästä yhteistyötä poliisin kanssa. Tähän lopetan ja tästä voidaan jatkaa ja miettiä, mitä tapahtuu. Kiitos. Täällä on Ulla vielä noita kirjallisuutta ja lähteitä. Kiitos Ulla-Maija. Tässä liikuskeltiin aika hienosti humanistisen tutkimuksen, niin kuin tutkimuksen ytimessä tai tekemisen ytimessä suorastaan epistemologisella tasolla. Ja mä nyt kohta vaihdan tässä nämä kuulokkeet. Mutta oikeastaan nyt olisi sit sana vapaa. Ja jos sen verran tuuppaisin eteenpäin, niin ehkä pyytäisin nyt vaikka alkuun, että meidän lainsäädännölliset asiantuntijat paneelissa vaikka aloittaisivat sillä, että tarttuisivat johonkin heitä itseään kiinnostavaan seikkaan tai johonkin semmoiseen seikkaan, mitä he kokevat tärkeäksi. Ja sitten voitaisiin lähteä kuljettamaan tätä keskustelua siitä. Ja kuten sanoin, kaikki saavat nyt osallistua, kaikki saavat kommentoida, kaikki saavat kysyä, niin alustajat, muut panelistit kuin yleisökin. Ja sitten panelisteja muistuttaisin vielä, että varmasti kaikki kuulevat myös etäyhteyden päässä, niin siirtäkää mikrofoneja lähemmäksi. Kiitoksia. Kiitos. Jos mä vaikka aloitanko tähän, tästä on hyvä jatkaa tästä viimeisestä esimerkistä, joka minussa herätti tunteita ja yhtymäkohtia nykymaailmaan. Näiden DNA-aineistojen, geenitietojen kerääminen on ollut hyvin paljon tapetilla viime vuosina ja tulee varmaan täällä Suomessa olemaan myös tapetilla tulevaisuudessa. Ja mä voisin kertoa esimerkiksi Tanskasta ja Ruotsista, jossa kerätään vastasyntyneiltä lapsilta tämmöiseen PKU-sairauden kartoittamiseksi. Otetaan kantapäästä semmoinen pieni verinäyte, joka sitten rekisteröidään, ja niitä on voinut käyttää tieteelliseen tutkimukseen vain ja ainoastaan. Ja Tanskassa ja muistaakseni myös Ruotsissa, niin vanhemmilla on ollut myös oikeus kieltää tämä käyttö, että ei saa käyttää tutkimukseen. Ja nyt sitten periaatteessa näissä laissa on näistä erityislaki säädetty ja on kielletty, että näitä ei muuhun käyttöön saa käyttää. Nyt molemmissa maissa on ollut kovasti keskustelua siitä, että voidaanko poliisille antaa pääsy näihin geenitietokantoihin, koska ne käytännössä kattaa koko väestö. Suomessa tätä PKU-tietokantoja ei ole, koska suomalaisessa kantaväestössä ei tätä sairautta ole esiintynyt. Tämä on siis semmoinen sairaus, joka, jos se tarve vastasyntyneeltä tiedostetaan, se voidaan se aiheuttaa voimakkaita kehityshäiriöitä, mutta se voidaan ruokavalion avulla parantaa. Eli sen vuoksi lukee kaikissa kokispulloissa ja muissa, että sisältää fenyylianylilähteen, koska se on just se aine, mitä ei saa saada, jos on tämä sairaus. Ja mä luulen, että Suomessakin pitäisi varmaan keskustella siitä, että pitäisikö tätä alkaa testaamaan, koska meidänkin väestö on monipuolistunut siitä, mitä se on ollut 100 vuotta sitten. Voidaan, kiitos. Ja mutta joka tapauksessa tämä poliisien pääsy näihin tietokantoihin, se on Ruotsin lähihistoriassa on olemassa yksi tapaus, jolloin poliisille on annettu pääsy tähän tietokantaan, ja se oli silloin, kun Anna Lindh murhattiin. Ja sitä kautta sitten otettiin kiinni tämä murhaaja. Ja nyt siellä on taas tänä kesänä keskusteltiin kovasti siitä, että pitäisikö laki muuttaa nyt, että poliisi saisi pääsyä sinne. Ja toistaiseksi ei ole muutettu. Ja Tanskassa on ollut vastaava keskustelu. Ja siellä lakia ei ole myöskään muutettu, mutta siellä välillä on ollut sitten ollut joku vastaavanlainen tietokanta, ja siitä mä nyt olen varma, että tuhottiinko se siksi, koska siinä ei ollut vanhempia täydellisesti informoitu, mutta se ei ollut tämä PKU. Yhdysvalloissa nyt muista viime talven aikana tuhottiin tämmöinen tietokanta, koska vanhempia ei ollut informoitu, että heidän lapsistaan otetaan nämä näytteet, ja siihen ei ollut heidän suostumusta, ja sitten katsottiin, että siis tuomioistuin tuomitsi määränsä tuhottaviksi. Tällaisia seikkoja liittyy näihin
DNA-aineistoihin. Ja kuten sanottu, Suomessa nyt, jos ja kun tätä biopankkilainsäädäntöä lähdetään uudistamaan, niin mä sanoisin, että tämä keskustelu varmaan kanssa joudutaan käymään. Suomessahan näiden tutkimusbarometrien mukaan niin tutkimukseen ja tutkijoihin luotetaan. Et toistaiseksi vielä, niin meillä on hurjan vahva luottamus tutkijan eettisyyteen ja myöskin oikein toimimiseen. Ja nämä bostonilaiset tutkijat toi esiin sen, juuri sen, että jos tämä luottamus petetään, niin silloin tutkimus menettää mahdollisuuden tavoittaa tietoa, joka auttaa totuuden ja tiedon ja motiivien tavoittamisessa. Ja ihmiset ei todellakaan säästä aineistojaan tai puhu tutkijoille yhtään mitään sen jälkeen. Minusta se on niin kuin tutkimuksen kannalta aivan katastrofaalinen tilanne. Ja ehkä sen takia myöskin me tutkijat ollaan varpaisillaan ja toivotaan, yritetään niin kuin taata, että kaikki tehdään oikein. Mutta tässä vaiheessa voin paljastaa oman vastaukseni otsikkoon, seminaarin otsikkoon, että mä itse koen, että nimenomaan lainsäädäntö helpottaa tutkijan työtä. Mutta se edellyttää, että me osataan lukea lakia ja että meillä on tiedossa lain tulkintatavat. Ja niihin tarvitaan sitten keskustelua juristien kanssa. Mä oon itse ollut kirjastojen, arkistojen ja museoiden KAM-juridisessa yhteistyöryhmässä ja 7 vuotta olin siinä mukana ja koin sen äärimmäisen tärkeäksi yhteistyömuodoksi. Et siinä on muistiorganisaatioiden arkisto- ja kirjastoammattilaisia ja siinä oli juristeja. Se on todella tärkeää. Haluaisin tietää, että miten nyt tutkijat ja tutkijakouluissa, niin onko siellä, puhutaanko eettisistä kysymyksistä, moraalisista valinnoista opetuksessa? Kävi ilmi, että ei juurikaan, mutta onko täällä yleisössä joku, joka on osallistunut näihin? Koska se on ihan avain. Mäkin voin todeta tuohon myös, että kyllä meillä nykyään itse asiassa on tutkimuseettinen kurssi, mutta se ei ollut pakollinen silloin, kun mä itse olen aloittanut. Mutta sitten taas esimerkiksi näistä lainsäädännön puolista ei ollut niinku mitään, niitä ei ole missään vaiheessa nostettu esille, paitsi silloin kun on itse tajunnut kysyä, mikä on mun mielestä aika erikoinen jakolinja sekin. Ja juristeille kysyisin, mitä te sanotte tähän lain tulkintakeskusteluun? Siis minä sanon, jos minulta kysytään, että siis mikrofoni. Tulevaisuudessa yhä enenevässä määrin, kun meillä robotisoituu myös tämä juridiikka, niin tämmöinen ihan, miten mä sanoisin, tietyt asiat automatisoituu. Ja juristin tehtävä tulee olemaan varsinkin tällä informaatio-oikeuden sektorilla, se on yhä enenevässä määrin riskienhallinta. Ja se on se puoli, että se tulee muuttumaan. Ei ole olemassa varmoja ratkaisuja välttämättä. Ja mä just tätä asiaa äsken itse asiassa mietin, että niin kuin tällä omalla alallani niin kuin tietyt asiat on, esimerkiksi tämä tekijänoikeuspuoli tältä tutkimusosalta, niin se on riskienhallintaa niiltä osin, koska meidän laki on valitettavan selvä tässä asiassa. Mutta sitten se on riskienhallinta, että otetaanko riskiä siitä, että tiedetään, että nyt ei toimita niin kuin pitäisi, mutta luotetaan siihen, että kukaan ei haasta Helsingin yliopiston oikeuteen. Ja se on, silloin mun mielestä lainsäädäntö on huono, koska silloin kun se on tätä. Mutta sen sijaan tämä tietosuoja-asetus, sehän niin kuin perustuu tälle riskienhallintaperiaatteelle. Ja siinä ei ole olemassa semmoista välttämätöntä. Joissakin asioissa on tietenkin varmakin ratkaisu. Mutta sitten pitää miettiä, että miten tässä tapauksessa menetellään ja miten on. Ja siinä se on niin kuin selkeämmin sitä. Ja sitten se tulee olemaan tulevaisuudessa yhä enemmässä määrin, että on näitä rajatapauksia. Ja se on siellä, missä ne juristien pitäisi olla tutkijoiden apuna. Ei sitä voi tutkijoilta edellyttää, että tutkijat osaa tulkita lainsäädäntöä, vaan kyllä se on ne juristit, jotka siellä täytyy olla auttamassa. Ja ottamassa sen organisaation puolesta sen riskin ja sanomassa, että tämä tilanne on nyt tämä.
Ja esimerkiksi tuolla niin kuin puhutaan tästä anonymisoinnista. Kaikki tämä paikallakin olevat IT-ihmiset tietävät, että ei ole olemassa, ei mitään voida nykyään anonymisoida täysin. Ja sekin on tavallaan kuitenkin ollut pakko ottaa sen asetuksen lähtökohdaksi, ja siinä sanotaankin, että kohtuullisella tavoin. Et reasonable on se niin kuin tavallaan se mitta. Mutta sitten kun seuraa niin Twitterissä ja muuten tätä niin kuin tämän, näiden yksityisyyden suoja niin kuin korkeimpien viranomaisedustajien ja nimen tutkijoiden keskustelua, niin varsinkin Yhdysvalloissa, niin se on sitä, että mikä on se anonymisoinnin aste ja mikä on se tavallaan se, että sä pystyt identifioimaan, että onko sun 1% riski, mikä on hyväksyttävä, 5% riski, että ne todella laskee. Ja se on se keskustelu. Ja se varmaan tulee meillekin jossakin vaiheessa. Ja se on tavallaan myös sitä riskien hallintaa. Et siinä täytyy olla niinku järki kädessä. Meillä on laki, joka on tietty asia, ja sitten pitää miettiä, että miten se käytännössä menee. Ja tekniikka muuttuu koko ajan, se muuttuu vuodenkin sisällä ihan hirveästi, jolloin se pitää aina miettiä nämä asiat uudestaan. Et se, joka oli joku aineisto, joka oli anonyymi 5 vuotta sitten, ei sitä todennäköisesti enää ole. Silloin varsinkin, jos sitä yhdistellään jonnekin muualle. Et se täytyy vain hyväksyä, ja sitten se pitää aina miettiä uudestaan. Ja nämä pitää olla näissä prosesseissa sisällä uudelleenarviointikin. Mä voisin esittää tällaisen mun oman henkilökohtaisen näkemykseni niinkään tämän organisaation edustajana, jota edustan vaan omana itsenäni. Eli tavallaan näissä eettisissä kysymyksissä ja juridisissa kysymyksissä niin meillä on sama päämäärä, meillä on sama intressi. Me halutaan mahdollistaa jotain toimintaa samalla säilyttäen se luottamuksen suoja, joka ainakin omassa esityksessäni yritin tuoda sitä esille, että se on tämän kaiken toiminnan elinehto. Ja se luottamuksen suoja täytyy ottaa huomioon tässä riskien hallinnassa. Se on yksi sellainen osatekijä. Kun se menetetään, niin sitä on hirveän vaikea saada takaisin. Ja me puhutaan myös tällaista maineriskeistä. Jos Helsingin Sanomat uutisoi jostakin epäonnistuneesta esimerkiksi tietojen hävittämistavasta, niin se heti kirvoittaa tällaista keskustelua siitä, että mitä täällä Suomessa nyt oikein tapahtuu ja mihin meidän tietoja oikein käytetäänkään meidän tietämättä. Eli se, että en mä tiedä, että onko mä jotenkin humanistinen juristi, mutta mä haluaisin ajatella sillä tavalla, että jos joku toiminto ei ole lainmukaista, niin se ei mun mielestä voi olla myöskään eettistä. Eli siis nämä kulkee kuitenkin, ehkä mä oon oikeustieteilijä, niin nämä kulkee niin tiiviisti käsi kädessä, että niitä ei pitäisi yrittääkään erottaa toisistaan, vaan nimenomaan, että ne tukisi toisiaan. Esimerkiksi mitä me ollaan tässä päivän aikana keskusteltu, näistä eettisistä standardeista tieteellisessä tutkimuksessa yhtenä tällaisena tietosuojallisena toimenpiteenä, niin sehän aika kivasti nivouttaa niitä yhteen ja toisiinsa. Mutta mitä mä näen näissä esille tuoduissa hyvissä puheenvuoroissa, kiitos niistä, että jos tulee tällaisia, on tiettyjä toimintoja, niin se, että missä tietenkin juristit toimii apuna, että keskeinen asiahan on näiden juridisten kysymysten löytäminen. Se, että missä on ne kipukohdat, mihin täytyy löytää se vastaus. Eli mitkä tavallaan niiden kartoittaminen, sen riskianalyysin tekeminen ja se tulkinta sit siitä, että miten tämä asia täytyy nyt lain Suomessa reunaehdoissa hoitaa, koska se ei ole kiinni siitä, että siis yleisestikään nämä kysymykset ei, mitä omallekin pöydälle tulee, ei ole siitä, että tätä toimintaa ei ole mahdollista tehdä, vaan se kysymys on enemmänkin siitä, että miten tämä pitäisi tehdä. Eli sitä juridista osaamista tarvitaan tässä tieteellisessä tutkimusympäristössä myös omasta näkökulmasta. Ja tavallaan se, että ne saadaan sitten nivoutettua yhteen, mitä tämä tietosuoja-asetus mun mielestä kauniisti puhuu tästä sisäänrakennetusta ja oletusarvoisesta tietosuojasta. Eli se on tietynlainen varmasti tällainen osaamishaaste ehkä enemmänkin kuin se, että se ei olisi mahdollista toteuttaa näitä asioita. Tämä oli mun henkilökohtainen mielipide. Ehkä just lainsäädännön näkökulmasta hyvä myös korostaa sitä, että miten saataisiin pidettyä erillään se, että se tutkimus on niin kuin tietynlaista toimintaa, jolla on vielä ehkä omat tiukemmat eettiset koodistonsa ja just niin kuin aamupäivän nostettu esimerkille, että tietyissä laissa on niitä erityiskohtia, jotka nimenomaan koskee tutkimusta, niin miten saisi tämän pidettyä yllä, mikä kytkeytyy siihen ajatukseen tutkimuslaitosten ja yliopistojen maineesta ja tutkimuksen luotettavuudesta ja koko tähän isoon kuvaan siitä, että me ollaan ainakin sellaisia toimijoita, jotka osaa huolehtia näistä asioista, mikä on mun mielestä tärkeää pitää yllä.
Mutta tietysti sitten jos tulee tällaisia Belfast Casein kaltaisia asioita, että joku määrää meidät luovuttamaan jotain dataa, niin se menee kyllä aika vaikeaksi. Mutta se, että esimerkiksi tämä tietosuoja-asetushan tunnistaa tieteellisen tutkimuksen tällaisena yleisenä etuna. Eli sen takia tätä ehkä on haluttu, tai niin kuin nykyinenkin lainsäädäntö tunnistaa sen yleisenä etuna. Eli sitä voidaan, tai sen tavallaan se, että miten mä nyt muotoilisin tämän, sitä, se nostetaan siellä erityisesti esille. Ja se tavallaan se tavoite sen tieteellisen tutkimuksen vapaudesta kulkee siellä tässäkin säännöstössä mukana. Eli se ei ole mikään erillinen osa, vaan nimenomaan siinä täytyy, jos puhutaan nyt taas siitä tulkinnasta, niin sitten kun meillä on, mä nyt haluan sanoa tämä perusoikeuskolliisio siinä tulkintatilanteessa, eli meillä on yksityisyyden suoja, tai siis henkilötietojen suoja, joka liittyy yksityisyyden suojaan, ja sitten meillä on tämä tieteellisen tutkimuksen vapaus, niin meidän täytyy pyrkiä yhdistämään ne mahdollisimman täysimääräisesti, ja molemmat toteutuu siinä tietyssä tilanteessa mahdollisimman täysimääräisesti. Tämäkin on taas mun henkilökohtainen mielipide. Mutta tavallaan, että se tulkinta on haasteellista, ja se tulkinta, kun se on haasteellista nimenomaan siksi, kun se tehdään aina tapauskohtaisesti. Me ei voida sanoa, että tavallaan tapauskohtaisesti me vaikka analysoidaan jonkun aineiston anonyteettiä, mikä on anonyymiä nyt, niin ei ole sitä huomenna, niin kuin Marjut, tai ei ole välttämättä sitä huomenna, niin kuin Marjut sanoi tuossa. Ja se, että jos tietyssä tilanteessa, mutta siellä pitää olla ne reunaehdot, että ihmiset pystyy, tutkijat pystyy toimimaan, että tiedetään, että jos me tehdään näin, niin me tehdään lainmukaisesti. Että sellainen, mä pidän sitä tosi epätoivottuna tilanteena, että meillä on jotain harmaita alueita sitten, että ihmiset, jotka haluaa tehdä oikein, niin ei tiedä, miten pitää tehdä. Et siinä on tietenkin vastuu niin meillä valvontaviranomaisella ohjaus- ja neuvontapuolen kanssa, kuin myös sitten tämän yleisen informaatio-oikeudellisen osaamisen lisäämisellä ehkä tässäkin yhteiskunnassa. Tämäkin on mun henkilökohtainen mielipide. Joo, olen Liisa Jäävert Turun yliopistosta. Mä haluaisin tähän vaan, en oikeastaan kysymyksenä, vaan kommenttina todeta, että tämä kuulostaa niin hienolta, että me ollaan täällä hirveässä hypessä nyt ja lainsäädäntö tukee ja näin poispäin. Mutta kyllä se inhorealistinen näkemys tuolla tutkimuspalvelujen lakimiehenä on edessä, että kyllä lähtökohtaisesti tuntuu, että haetaan niitä väyliä, että ei tarvitsisi erilaisia lupia ja lausuntoja hakea, että miten tästä selvitään ilman, että tarvitsee tätäkään byrokratiaa hoitaa, että saisi sitä omaa tutkimusta vaan tehdä. Eli kyllä siellä on kuitenkin edelleenkin mun näkemyksen mukaan aika vahva se asenne, että se oman tutkimuksen tavoite ja se akateeminen niin kun intohimo ylittää sen, sen, että tulisi lainmukaisesti toimia ja huolehtia niistä asioista, että tämähän on kumminkin sitä arkipäivää. Ja siinä mä oon kyllä samaa mieltä, mihin täällä on viitattu, että erilaiset yhteiset ohjeistukset ja standardit ja käytännöt varmaan sit pikkuhiljaa tätä asenneilmapiiriä muokkaisi. Voin tutkijan näkökulmasta ainakin nopsaan kommentoida ehkä isoon yliopistokysymykseen liittyvä asia, mutta sitten myös se, että tavallaan olisi myös tiedossa ylipäänsä, että mitä kaikkia palveluita on olemassa ja miten sinne saa yhteyden ja keneltä pitää kysyä ja mikä se on se prosessi, koska kauhean monessa yliopistossa nääkään ei ole selviä, että tiedetään, että meillä on jossain jotain lakimiehiä, mutta että sitten sä seikkailet pitkin intranettiä ja mietit, että kelle sä laitat sen sun kysymykseen ja sitten sieltä tulee ehkä kahden viikon päästä vastaus ja tavallaan, että olemme niin iso byrokraattinen organisaatio, että välillä on vähän tällaisia kuvioita. Mä jatkan tähän, että monta kertaa on myös ollut onni, että on tietosuoja valtuutettu, jolle voi laittaa sähköpostia, joskus sieltä tulee vastaus, joskus ei. Ja sitten jos se menee viralliseen prosessiin, niin sittenhän se kestää. Mutta se on tutkijan kannalta ollut hieno asia, että viime kädessä, jos ei selviä. Ja sitten just tämän tyyppiset mainitsin jo tämän KAM-juridisen yhteistyöryhmän. Eli että sitä kautta testaa ja kysyy. Musta tämä on niinku tämä, että tutkija saa testattua toisen ihmisen kanssa, että onko tässä jotain arveluttavaa tässä. Ja itse mä sanon vaan sen, että mikä käytäntö mulla itselläni on silloin, kun mä oon tehnyt esimerkiksi Stalinin vankileireiltä selviytyneen henkilön
haastattelua, tai sitten vuoden 18 vuonna 18 isättömäksi jääneen tyttären haastattelu, että se, että mä oon suoraan yhteydessä häneen ja kysyn, että tämä on joskus mahdollista, mutta ei tietenkään, jos on isot aineistot, mutta se, että näitä ihmisiltä kysyy suoraan, ja se on todella palkitsevaa, ja se on myös tutkimuksen kannalta ollut tärkeää, että sieltä ihan suoraan saa väärin tulkintoja, on pystynyt myöskin välttämään, koska että tämä luetuttaminen, se ei tarkoita, että pitää saada hyväksyntä kaikkeen, vaan se, että häntä koskeva tieto, onko tämä asiallinen, voiko tämä julkaista. Silloin on rauhallinen mieli kun tutkimus ilmestyy. Niin, mä sitä ajattelin jatkaa, anteeksi, ihan niin kommenttina tähän edellä esitettyyn asiaan, että tietenkin, jos puhutaan, että ei puhuta juridiikasta niinkään, vaan se, että miten ihmiset kokee nämä asiat, että miten koetaan, että esimerkiksi tietosuoja on tärkeä, niin se on mitä suuremmissa määrin asennekysymys. Että se ei ole pelkästään sitä, että meillä on tämä lainsäädäntö, joka on välillä vähän mälsää ja vaatii vähän ekstra jotain, vaan se, että tämä on tärkeää sen takia, että me säilytetään tämä yhteiskunnallinen luottamus tähän tieteelliseen tutkimukseen, jotta tämä voi jatkua näissä mittakaavoissa, kun se tällä hetkellä on. Meillähän tehdään massiivista rekisteritutkimusta ilman, että rekisteröidyt tietää siitä, ja se tulee yllätyksenä tosi monille. Eli siis siinä määrin se, että se luottamus on niin tärkeää, että miten sit saadaan käännettyä se asenne siihen, että jes, tämä onkin niinku hieno juttu, että me tehdään sellaista tutkimusta, joka on sekä eettisesti että juridisesti niinku vaikka Euroopan huippua. Ja niin kuin varmaan tehdäänkin, en mä nyt sitä kieleen kyseenalaistakaan tässä. Mutta se, että tämä lainsäädäntö sitten taas itsessään, se tavallaan ilmi, tai siinä on keskeisenä tämmöinen rekisterinpitäjien, eli tutkijoiden lähinnä, tai siis nyt tässä kontekstissa ehkä tutkijaryhmien, organisaatioiden, niin kuin tämmöinen itseohjautuvuus. Eli tämän lainsäädännön nojalla voidaan esimerkiksi laatia tällaisia käytännön sääntöjä, jotka voidaan sitten hyväksyttää valvontaviranomaisilla. Ja näiden avulla sitten, kun että siinä on tavallaan sellaiset itseohjeet, mitä sitten joku ehkä valvoo siellä itsesääntelyn piirissä. Eli sekinhän tavallaan ilmineeraisi sitä tieteellisen tutkimuksen vapautta tietyssä määrin, että meillä olisi tällainen ehkä ohjeistus sitten tästä juridiikastakin tälläkin puolella. Tai voisi helpottaa niitä tiettyjä ongelmakohtia. Marjalla oli kysymys siellä. Joo, että oikeastaan tai kommentti tähän ihan hienosti Ulla-Maija Peltonen toi esiin tätä niin kun, tutkijan ja tutkittavan kohteen välistä suoraa sopimusta. Mut tässä kyllä tutkijoiden täytyy muistaa ja ymmärtää, että tämä ei ole sopimusvapauden piirissä oleva asia. Että tätä ei voi vapaasti sopia. Tämä on sopimusvapautta on rajoitettu ja tutkittavien itsemääräämisoikeutta on rajoitettu hyvässä tarkoituksessa. Mutta esimerkiksi sillä tavalla, että tutkittava ei voi antaa muuta kuin tiettyyn tutkimukseen sen suostumuksen. Eli sitten me tullaan niin kuin avoimen tieteen ja tutkimuksen puolelle, jos niitä tutkimusaineistoja pitäisi laajemmin käyttää, niin siinä täytyy sitten noudattaa näitä prosesseja, että se ei ole mahdollista. Esimerkiksi meillä on opiskelijoita, jotka haluaisivat antaa omaa datansa, jotka tutkii niin kuin data sciencea ja tietää täsmälleen, miten se data käsitellään. Mutta heillä ei ole itsemääräämisoikeutta tämän lainsäädännön piirissä. Että tässä on itsemääräämisoikeutta on rajoitettu ja sitä mahdollisuutta vapaasti sopia on rajoitettu. Ja siksi tutkijoiden on pakko opetella nämä lainsäädännön rajat, koska ne on ainoat rajat, missä he voi toimia. Ja siksi nämä prosessit täytyy olla kunnossa ja tavallaan musta niinku, just toi, että se eettinen toimikunta ehkä on sinne yliopistobyrokratian piiloutunut, että pitäisi olla semmoinen oikein markkinointi, että vau, wow, me ollaan eettinen toimikunta, me halutaan kaikki mahdolliset tutkijat hakemaan meiltä lupaa, oikein markkinointi, mainoskampanja, että hae meiltä ennakkoarviointia ja niin kuin semmoisia brosyyrejä kaikkialla. Ja sitten ehkä ne tutkijat hakisikin ja sitten se olisikin semmoinen nopea, tehokas, hyvin hoidettu prosessi, johon olisi palkattu näitä ihmisiä, niin kuin mä sanon. Mutta nyt kun se on vapaa-ajalla otona, niin
tehtävää ja varmasti niin kuin silloin ne ihmiset, joiden vastuulla se on mielellään, niin kuin sit piiloutuu jonnekin, että ei vaan tulisi niitä hakemuksia liikaa. Että niin kuin tässä sanottiin sitten, että jossain Jenkki-yliopistossa on 100 ihmistä palkattu hoitamaan sitä, niin silloin se on tutkijallekin helppo, että siellä on ne 100 ihmistä, jotka NAPS prosessoi tämän eettisen ennakkoarvioinnin ja niin kuin tavallaan, että se on, ydin on tietysti se tutkijan etiikka ja se toisen ihmisen kunnioittaminen, mutta kun se ei niin kuin riitä, vaikka se olisi niin kuin 100 maailman eettisin ihminen ja koko prosessi olisi maailman eettisimmin hoidettu, mutta jos ei siinä ole tätä hallinnollista työtä tehty ja näitä eettisiä ennakkoarviointia haettu, niin se, niin kuin, se hyvä tahto ja se hyvä toiminta ei yksin riitä. Mä oon täysin samaa mieltä. Et nimenomaan, että tämä välittämisen etiikka, joka tuli tässä, niin se on juuri se näkökulma, että lain tuntemus, perehtyminen, arviointi tapauskohtaisesti, se pitäisi olla sen tutkimusprosessin ihan luonnollinen osa, että sitä käydään ja arvioidaan ja mietitään, että miten menetellään. Että se on niin kuin se asia, joka meidän pitää opetella sitä. Ja nimenomaan se vuorovaikutteisuus, että keskustelemalla me opitaan toisiltamme. Etiikka ei toimi ilman lakia, mutta laki ei myöskään toimi ilman etiikkaa. Niitä molempia tarvitaan ja sitten paljon muutakin. Et se on hurjan tärkeä asia. Ja tuo on mun mielestä tosi tärkeää, että se nimenomaan otettaisiin yhdeksi sen tutkimuksen lähtökohdaksi, koska nyt esimerkiksi itse on ollut mukana tekemässä akatemiahakemusta, jossa yhdessä ihmetellään suurin piirtein, että täällä pitäisi olla nyt jotakin lausuntoja tästä datatallennuksesta ja jotain, ja sitten tutkimusrahoitusasiantuntija lähettää tekstikappaleita, että tässä on valmiita, voitte käyttää jotain näitä. Ja mun mielestä sehän on niin kuin ihan väärä lähtökohta, että eihän se voi olla yhteinen tekstinpätkä kaikille, koska se pitäisi miettiä siihen kyseiseen tutkimukseen ja tutkijoiden ja niiden valmistelijoiden pitäisi osaa niin yhdessä miettiä ja pohtia ne asiat, eikä niin, että se on joku copy-paste-asia, joka laitetaan, koska rahoittaja vaatii. Että se nimenomaan kertoo siitä, että ei oikeasti ymmärretä, että mistä siinä on kysymys, jos sitä lähestytään tältä kantilta. Tuomaksella oli ilmeisesti tekninen kommentti. Joo, nyt tulee tämmöinen ilo-uutinen kaikille, jotka on etäpäässä ollut, että chatti on nyt kunnossa. Eli saatatte saada kysymyksiä maakunnista ja keskuksista, missä kaikki ovat saleissa kuunnelleet. Etäpäähän ohjeeksi, että siinä lukee Reconnect, niin pitää painaa Reconnect, ainakin minun kohdalleni niin se toimii ja kysymyksen pystyy esittämään. Sitten Marjalla oli kysymys siinä takana. Tässä edellinen puheenvuoro varsinaisesti oli vähän niin kuin tilattuna mulle alkuun, kun pitikin sanomaan, että ensinnäkin, että tosiaan siis aineistohallintasuunnitelma, jota nyt Data Management Plan, jota akatemiakin edellyttää, niin se tavallaan ohjaa tutkijoita väistämättä pohdiskelemaan. Ja meidän yliopistossa on päätetty, että me ei tehdä näitä mallilauseita sen takia juurikin, että ei tule sitä, ettei sitä ole oikeasti pohdittu sitä asiaa. Sitten toinen semmoinen tärkeä pointti on totta kai se, että en tiedä, onko yhdessäkään suomalaisessa yliopistossa ihan oikeasti sellaisia tietoturvajärjestelmiä, jotka ei olisi murrettavissa. Eli oikeasti siis täytyy ihan se, että täytyy tarkkaan tietää ja harkita, että mitä tietoa tutkittavilta kerätään. Että vaikka se olisi niin kuin lähtökohtaisesti sensitiivistä ja sitten se tallennetaan yliopiston jonnekin, niin kuin muodolliset lauseet kuuluu, niin todellisuudessahan on murrettavissa. Meillä on myöskin tämän aineistohallintasuunnittelu asian vuoksi nyt yliopistoissa varmasti pohditaan tällä hetkellä, että miten me voidaan rahoittajille ihan oikeasti sanoa sitten, että tämä menee niin kuin protokollan mukaisesti ja vahtitasot on kunnossa ja näin poispäin. Mutta sitten siihen vielä palatakseni 15 minuuttia sitten heränneeseen keskusteluun, niin nyt kuitenkin tutkijakoulujen keskuudessa on sitten koordinaattorit järjestämässä tämmöistä ohjaustyöryhmää, jossa sitten näitä kaikille tutkijakoululaisille, tohtorikoululaisille yhteisiä asioita alettaisiin niin kuin yhdessä pohtimaan ja jakamaan verkkomateriaaleja. Että ehkä sitten semmoinen tietoisuuskin näistä leviää pikkasen enemmän. Mutta ja sitten se pointti, että
kustantajat tällä hetkellä kysyy, kovimman luokan kustantajat kysyy näitä eettisiä arviointeja, niin silloinhan se on aina myöhäistä jo, että jos tota aineisto on kerätty ja siihen ei ole lupaa muistettu, sitten näitä suostumuslomakkeita ei ole olemassa eikä oikein tiedetty, että minkälaisia lupia on olemassa, niin silloinhan joudutaan vaan toteamaan, että tarjoa käsikirjoitustasi kustantajalle, joka ei ole kiinnostunut näistä asioista. Eli me ollaan itse asiassa liikkuvassa junassa, joka, mutta onneksi meillä on näitä. Mun mielestä esimerkiksi aineistonhallinta on sellainen, joka pakottaa tutkijan pohtimaan näitä asioita. Onko etäpäässä jo kysymyksiä? No niin, mahtavaa. Eli Seija kysyy, voiko Allermedia ohittaa lain ja tarjota Suomi 24 aineiston vapaasti käyttöön? Sitten hän sanoi, että älä kysykään, koska ymmärsin vastauksen itse. Aihe oli Allerin omista käyttöehdoista, ei laista. No niin. Okei. Oliko tämä ainoa kysymys tällä erää? Oli. Voi voi. Toinen. Joo. Arjala, joo, ole hyvä. Joo, mä kommentoisin nyt tähän, tai ehkä niin kuin kaikkiinkin esityksiin liittyen, mutta että Ulla-Maija Peltosen esityksestä tuli mieleen, kun tämmöinen niin kuin ihan tavallinen, miten humanistit suhtautuu, ja mä ymmärrän sen, että miten se menee, se suhtautuminen siihen, että näitä laadullisia aineistoja räpelöitäisiin ja niihin puututtaisiin. Mehän tietoarkistossa on arkistoitu laadullisia aineistoja, ja Anna Hännisen kanssa on tarkasteltu niitä aineistoja, ja hän on tullut siihen tulokseen, että ei ehkä voi puhua anonymisoinnista, koska se tutkittava itse vähintäänkin tunnistaisi sieltä itsensä, mutta nyt kun mä sitä tietosuoja-asetusta on tavannut ja siihen liittyviä asiakirjoja, niin ymmärtäisin, että meidän laadullisten aineistojen arkistoinnin osalta tietoarkistossa ollaan sillä tiellä, että me ollaan kehittämässä aika hyviä käytäntöjä tietojen minimointiin ja pseudonymisointiin myös tämmöisten laadullisten aineistojen osalta, ja kunhan niin kuin pystytään osoittamaan, että meillä nämä organisatoriset ja tekniset suojatoimet ja muut proseduurit on kunnossa, niin varmaan niin kuin niiltä osin sen kaltaisten laadullisten aineistojen jatkokäytettävyys, joissa ei tarvitse säilyttää näitä tunnistetietoja, niin on mahdollista tulevaisuudessa entistä laajamittaisemmin toivottavasti tietoarkistossa. Se mitä mä ajattelin on se, että aika usein puhutaan siitä, että se anonymisointi ja pseudonymisointi on yksinomaan pahoja asioita. Ehkä mun niinku tausta, kun mä oon sosiologi, niin vaikuttaa siihen, että mä ajattelen vähän eri tavalla, että meillä niinku sosiologiassa ehkä niitä laadullisia tutkimuksiakin on tehty vähän sillä tavalla, että niistä on niinku aina häivytetty se, että niin kuin sillä yksittäisellä henkilöllä ei ole niinkään merkitystä kuin sillä asiasisällöllä, ja sen takia niitä on pystynyt helpommin sitten pseudonymisoimaan ja minimoimaan niitä tietoja sieltä aineiston sisältä. Mutta sitten on tilanteita, joissa se pitäisi säilyttää, ja mun nähdäkseni siinä tietosuoja-asetuksessakin nostetaan ihan erikseen niissä resitaaleissa esille juuri sen kaltaiset niin kuin tämmöiset ainutkertaiset historian kulkuihin liittyvät aineistot, mitä Ulla-Maija on kerännyt ja tutkinut, ja niin kuin niiden arvon ja sen merkityksen, että ne pitää säilyttää tunnistetietoineen, että se turvataan siellä tietosuoja-asetuksen ainakin lähtökohdissa kyllä. Et sittenhän se taas on niin kuin jatkossa kiinni siitä, että miten me tulkitaan, että mitkä aineistot menee siihen luokkaan ja mitkä ei, mutta että se vaatii niin kuin aika tarkkaa määrittelytyötä, ja ei se voi mennä automaattisesti niin, että kaikki, mitkä kerätään laadullisin menetelmin, niin olisi tietenkään semmoisia. Sitten Salla-Maria, kun kuuntelin, niin tuli yhtäkkiä mieleen, että mitä se mahtaa tarkoittaa se tietosuoja-asetuksen 9. artiklan toisen kohdan kohta E, jos puhutaan näistä erityisryhmiin kuuluvista tiedoista, eli meidän nykyisessä henkilötietolaissa puhutaan arkaluonteista tiedoista, ja kun se kohta 2 käsittelee näitä rajoitussäännöksiä siltä osin, että milloin ei ole käyttökielto, eli milloin saa niitä arkaluonteisia tietoja käsitellä, niin muistaakseni siellä on kohta E, jossa sanotaan, että se käyttö on sallittua, kun rekisteröity on itse julkistanut ne tietonsa. Ja mä aloin miettiä, että miten tämä liittyy niin kuin näihin someaineistoihin, vai liittyykö mitenkään?
Eli siis tämän lainsäädännön systematiikka, nyt mennään sitä kovaa juridiikkaan, on aika lailla sama kuin nykyäänkin. Eli siis se, että tässä asetuksessa säädetään ensinnäkin siitä, että aina kun henkilötietoja käsitellään, niin sillä rekisterin pitäjällä, joka ne tiedot kerää, niin täytyy olla sieltä 6 artiklasta tuleva käsittelyn oikeusperuste, niin kuin me sitä kutsutaan. Eli se oikeuttaa sen käsittelyn. Ja se on vähän sillä, että kenen tietoja käsitellään. Esimerkiksi sä voit kerätä suostumuksella, tai sitten sä voit kerätä asiakassuhteeseen perustuen lakisääteisiä tehtäviä varten ynnä muita tällaisia seikkoja, mitä se kurs artiklassa on nyt lueteltukaan. Sitten se, että mitä tietoja voidaan käsitellä, niin sitten se, että voidaan käsitellä arkaluonteisia tietoja, eli näitä henkilötietoja erityisryhmiin kuuluvia tietoja, niin siitä sitten säädetään tässä 9 artiklassa. Eli siis jos sä käsittelet arkaluonteisia tietoja, niin sulla täytyy samanaikaisesti täyttyä sekä 6 artiklan oikeusperuste että se 9 artiklan erityisperuste, tai niin, näin se voisi ehkä ilmaista. Eli se, että mitä se niinku käytännössä sitten tarkoittaa, no se tarkoittaa juuri sitä, mitä siinä lukee varmaankin, että se on niinku tietenkin tulkittava, että mitä se tarkoittaa sitten näiden someaineistojen osalta. Et en ole tästä näkökulmasta miettinyt vielä, mutta miten olet, onko sä? En ole miettinyt, mutta siis se varmaan vähän riippuu someaineistosta, mikä on julkista ja mikä ei. Siis tässähän tulee tietyllä tavalla nyt, no mä menen nyt toiseen asiaan, mutta tämä tulee vähän muuttamaan tätä meidän nykyistä kotitalouspoikkeusta, se, että miten me ymmärretään nyt henkilötietolaista ja miten me ymmärretään asetuksessa. Eli silloin tähän tulee vähän tämmöinen tekijänoikeuslain kaltainen tällainen rajoitus siitä, että silloin kun yksityinen henkilö käsittelee omiin tarkoituksissaan tarkoituksiinsa tällaisessa jossain suljetussa vaikka Facebook-ryhmässä henkilötietoja automaattisin käsittelyn tavoin, niin silloin tätä asetusta ei sovelleta. Eli ennen me ollaan tämän entisen maailman ja entisen lain kannalta, me ollaan katsottu se, että kaikki henkilötietojen automaattinen käsittely tipahtaa tai niin kuin avoimessa tietoverkossa tipahtaa tämän asetuksen, siis henkilötietolain soveltamisalaan. Mutta nyt tässä tulee sitä vähän niin kuin rajoitusta jopa siihen, että tämä niin kuin tästä kontekstista, mä en tiedä, että on varmaan aika kaukaa haettu nyt tässä kontekstissa, mutta että siellä täytyy, niin kuin, tässäkin täytyy miettiä tätä sitä rajattua piiriä, miksi tekijänoikeudessa sitten tätä sanotaan. Tekijänoikeudessa se on hyvin suppea, niin kuin se että miten se tulee tässä sitten muotoutumaan, mutta tämä on tätä tulkintaa, mitä sitten täytyy varmasti yhteiseurooppalaiset tehdä. Nämä ei ole yksinkertaisia nämä kysymykset. Tässä on monta tällaista liikkuvaa tekijää ja vaikuttavaa tekijää, ja koska nämä kaikki vaikuttaa toisiinsa. Ja tekijänoikeudessa siis se on perhepiiri ja niin. Lähimmät ystävät. Eli Facebook-ryhmä ei missään olosuhteissa. Tai on, jos on äärimmäisen tiukasti kontrolloitu. Mutta siis tämä tutkimuskäyttö ei sitten taas ole tätä yksityistä. Niin, ei tietenkään, mutta siis tavallaan se, että tässä tulee tällaista uutta määrittelyä kuitenkin, että nyt me niin, siirrytään joo, ja mikä uuteen aikaan. Julkista ja mikä ei, jos Facebook-ryhmä käytännössä pääsee kuka tahansa ympäri maapalloa, niin vaikka olisi kuinka suljettu, niin ei se nyt sitten loppujen lopuksi kuitenkaan kauhean suljettu. Mm. Kyllä näitä pitää sitten miettiä. Ja mun mielestä hyvä kysymys myös, että mitä on automaattinen tietojen käsittely. Ai. Tavallaan, että sekin varmaan pitää sitten määritellä erikseen. Siis automaattinen tietojen saako niitä käsin katsoa, ja se on sitten ihan ok vai? Ei, automaattinen tietojen käsittely, sillä tarkoitaan kaikkea niin kuin ATK:lla tapahtuvaa tietojen käsittelyä. Eli siis se on tavallaan tämän lain tämä aineellinen soveltamisala määräytyy sen perusteella, että silloin käsitellään automaattisen tietojen käsittelyn avulla henkilötietoja, koska siis se perustuu siihen ajatukseen, että silloin kun sä käsittelet automaattisen tietojen käsittelyn avulla henkilötietoja, niin silloin sitä yhtä henkilöä koskevat henkilötiedot on helposti löydettävissä. Eli että se on se lain soveltamisalan rajaus jo. Digitaalinen. Eli siis se, että sähköinen. Eli että helposti puhutaan rekistereistä, että mulla en mä käsittele henkilötietoja, mulla on tämmöinen, ei mulla ole mitään henkilörekisteriä, mutta se ei ole se edellytys, että tämä lakia sovelletaan, vaan se, että sä jo käsittelet henkilötietoja, niin se on sinällään jo tippuu sitten lain soveltamisalaan. Tuolla takana oli muuten pyydetty puheen. Otetaanko tässä kuitenkin
etänä on ilmeisesti joku kysymys ja palataan sitten taakse. Joo, eli tuota, niin täällä on nyt, saako haastateltavat mainita nimeltä, jos he ovat itse siihen suostuneet? Vai mikä on tarpeenmukaista henkilötietojen käsittelyä? Me tutkijana, joka teen haastattelua, se riippuu kyllä siitä aiheesta, mistä keskustellaan. Mutta jos hän tahtoo, että hänen nimensä mainitaan, niin silloinhan tässä tulee tämä välittämisen etiikka, että miten juristi vastaisi tähän. Täällä tuoti esille just tämä pointti siitä, että mihin tämä rekisteröidyn itsemääräämisoikeus sitten ulottuu, koska tämä on tietyssä määrin tällaista pakottavaa lainsäädäntöä, eli tämä asettaa nämä vähimmäisehdot tälle henkilötietojen käsittelylle. Ja esimerkiksi tämän rekisteröidyn itsemääräämisoikeuden rekisteröity ei voi antaa suostumusta siihen, että kerätään esimerkiksi sen tutkimushankkeen kannalta tarpeettomia henkilötietoja. Rekisteröity ei voi suostumuksellaan poistaa sitä lain vastaisuutta siitä kontekstista, eikä rekisteröity voi antaa tämän voimassa olevan lainsäädännön mukaan semmoista niin sanottua laajaa suostumusta, jossa sitä suostumuksen kohdetta ei ole riittävällä tavalla yksilöity, koska se suostumuksen sisältö on määritelty siinä laissa, eli sen suostumuksen täytyy täyttää ne tietyt reunaehdot. Rekisteröity ei voi antaa suostumusta esimerkiksi arkistoinnille, koska ne arkistointisäännökset menee sitten tämän arkistoin muodostussuunnitelman ja kansallisarkiston päätöksen mukaan. Eli siis se, että miten me ajatellaan, että miten henkilötietolaissa tämä arkistointi on määritelty. Ja sitten eri asia on tietenkin tämä tietojen jatkokäyttö ja säilyttäminen, koska me ajatellaan siihen, että kun henkilötiedot arkistoidaan, niin henkilötietolakia ei enää sovelleta siihen tietojen käsittelyyn, vaan silloin kun ne tiedot ei ole enää tarpeellisia sen tietyn käyttötarkoituksen kannalta, niin ne arkistoidaan tai ne hävitetään tuhoamalla tai sitten anonymisoimalla. Mutta se, että tietenkin sekin on vähän yksittäisessä tapauksessa ratkaistava, että mihin se rekisteröidyn itsemääräämisoikeus sitten oikein kohdistuu ja minkälaisen suostumuksen voi ylipäätänsä antaa ja missä kontekstissa, että miten se pystytään hallinnoimaan, koska periaatteessa tässä on just se, että jos niin kuin tiedot viedään johonkin avoimeen tietoverkkoon, meillä on keskeinen periaate, mistä me ei ole tänään puhuttu, on tämä käyttötarkoitussidonnaisuuden periaate, eli tietoja täytyy, no vähän tuossa sivuisin sitä, mutta tietoja täytyy käsitellä siinä tarkoituksessa tai yhteensopivassa tarkoituksessa kuin mihin ne on kerätty. Ja sitten tätä tieteellistä tutkimusta ei pidetä yhteen sopimattomana, vaan tieteellisessä tutkimustarkoituksessa tietoja voidaan aina käsitellä riippumatta siitä, mihin tarkoitukseen ne on kerätty lähtökohtaisesti. Niin tavallaan se, että jos tiedot viedään johonkin avoimeen verkkoon tai edes jollakin tavalla vähänkin rajattuun verkkoon, niin ei voida varmistua ensinnäkään siitä, että kuka niitä tietoja käsittelee, mihin tarkoitukseen niitä tietoja käsitellään ja mitä seurauksia siitä voi olla sille rekisteröidylle. Mutta tämä on moniulotteinen ja vaikea kysymys, tietyllä tavalla niin kuin yhden nimen julkaiseminen versus sitten jonkun tietokannan vieminen johonkin avoimeen tietoverkkoon tai osittainkin rajattuun tietoverkkoon. Mutta sanotaanko näin summa summarum, että tapauskohtaisesti ratkaistavissa. Joo, mä olisin palannut niihin aamun tekijänoikeuskeskusteluihin ja tuohon äskeiseenkin, että tyypillisestihän sosiaalisen median aineistoja käytetään sillä tavalla, että tutkija poimii sieltä keskusteluita, poimii niistä keskusteluista esimerkkejä, joita hän sitten siinä tutkimuksessa analysoi. Niin liittyykö tähänkin siis joku käytännön tekijänoikeudellinen ongelma? Ja jos, niin onko sitten sosiaalisen median aineistot tiukemmin tekijänoikeudella suojattuja kuin jotkut toisen tyyppiset aineistot, joita on kautta aikojen käytetty tutkimuksessa tällä samalla tavalla? Siis ei välttämättä liity tapauksesta riippuen. Siis kysymyshän on siitä, että onko siinä tekijänoikeudellisesti suojattua aineistoa, niin kuin mä puhuin tästä teostasosta. Se vähän riippuu ja sitten se riippuu niistä käyttöehdoista, että onko ylipäätänsä oikeutta käyttää niitä tutkimuksia. Et jos siellä on tekijänoikeudellisesti suojattua aineistoa ja käyttöehdot on vaan yksityiseen käyttöön esimerkiksi, niin silloin ei oikein voi ilman lupaa. Mutta jos siellä taas, eihän kaikki nyt ei ole välttämättä tekijänoikeudessa suojattu, että se on vaikea sanoa. Tämä on nyt sitä riskien
No mitä esimerkiksi ajattelet tällaisten uutismedioiden keskustelupalstoista? Noin niin kuin lähtökohtaisesti. Siihen liittyy kaikkea muutakin sitten. Mä ainakin tiedän, että on ennakkotapauksia siitä, että twiitti voi ylittää teoskynnyksen. Eli ainakin se 140 merkkiä noin niin kuin mittana riittää, mutta se ei tietenkään ole se määritelmä, se mitta, vaan sit se, että mitä siinä on ollut. Ja onko näissä sitten merkitystä sillä, että onko ne kommentit annettu nimimerkillä vai täysin niin kuin nimimerkittömänä? Vaikuttaako se siihen teoskynnyksen syntymiseen? Ei se siihen vaikuta, mutta tietenkin se vaikuttaa siihen, että ei tiedä keneltä pyytää lupaa. Siis meillä on Luxemburgin tuomioistuimen tapaus tämmöisestä, joka koskee taas niin kuin tiedon louhintaa, jossa sit sanotaan, että niin kuin, ja sanomalehtiaineistoa, että olikohan sen 11 sanaa voi olla teos, mutta siis sekin oli tapauskohtaista sitten. Tämä on hankalaa. Siinä oli kysymys. Joo, kiitos. Mä kysyisin vähän erillisen kysymyksen oikeastaan, mikä on mua itteeni pohdituttanut useamman kerran. Niin nytten nämä lait kyllä on ollut olemassa pitkään ja käytännötkin olisi pitänyt olla olemassa pitkään, mutta kun näin ei kuitenkaan ole, meillä on niin kuin kymmeniä tai erittäin pitkäaikaisia aineistoja, voi olla 10, 20, 30 vuoden takaa, jolloin ei ollut edes oikeastaan internettiä eikä ollut digitaalisia työkaluja käsitellä erilaisia tutkimusaineistoja, niin mä pyytäisin ihan vaan semmoista kommentointia siihen, että miten nämä asiat suhtautuu nyt näihin vanhoihin tietoihin, kun silloin, jos ei ole kysytty jatkotutkimuksen lupia ja ne puuttuu ikään kuin tämän aikakauden vaatimat luvat ja koska ei ole ollut edes niitä työkaluja käytettävissäkään, niin riittääkö se esimerkiksi ilmoituspohjaisesti vai onko siinä joku semmoinen yleisperiaate, linjaus, että niitä vanhoja aineistoja saisi käyttää tutkimustarkoituksiin sitten, millä ehdoilla? Tämä on tosi laaja kysymys. Lähdetään nyt ensin sen määrittelemisestä, että kuka tässä on rekisterin pitäjä. Niin kuin, että se, että esimerkiksi se, että jos sovelletaan julkisuuslakia, niin julkisuuslain 37 pykälä mahdollistaa tällaisen suostumuksella kerättyjen tietojen käytön tieteellisessä tutkimuksessa, kunhan se ei ole vaan niitä keskeisiä tai tavallaan se, että se ei ole niitä periaatteita vastaan. En nyt muista, että saan tarkkaan, miten tämä pykälä menee. Mutta se, että tässä henkilötietolain 14 pykälässä, mihin me ollaan viitattu, mihin ei ole nyt pureuduttu sinällään, että se on tämmöinen erityinen suojasäännös, jossa säädetään muun muassa siitä, että nämä tutkimusrekisterit on aina määräaikaisia tiettyä tutkimushanketta varten perustettuja rekistereitä. Eli tämä yleislainsäädäntö ei oikeuta tällaiseen pysyvän rekisterin pitoon. Se, että se rekisteri on määräaikainen, ei tarkoita sitä, että se tutkimushanke ei voisi olla hyvinkin pitkäikäinen. Se voi olla vaikka yhden tutkimuskohortin eliniän kestävä hanke. Mutta tavallaan se, että se on sidottu aina johonkin määreeseen, oli se sitten aika tai joku muu vastaava. Eli siis sitä pitäisi tarkastella niistä lähtökohdista, että henkilötietolakia vastaava henkilörekisterilaki on ollut voimassa vuodesta 1987. Eli sieltä asti on ollut tietynlaiset tutkimukselle ja tietosuojalle asetetut raamit, mutta tämä on niin laaja kysymys, että, siellä, että millä perusteella sitä edelleen säilytetään, onko kyseessä viranomainen, miten, johon sovellettaisiin tätä julkisuuslakia, joka antaa vähän enemmän sitä liikkumavaraa suhteessa sitten yksityiseen sektoriin tai yksittäisiin tutkijoihin. Mutta siinä on, täytyisi taas tunnistaa nämä tietyt eksaktit juridiset ongelmat, että siihen voisi pureutua. Edessä oli kanssa kysymys. Joo, siis mä oon Tuula Juvonen täältä Tampereen yliopistosta. Ja, kun mä kuuntelen näitä kysymyksiä, joita esitetään, ja mä kuuntelen näitä vastauksia, joita tulee, niin mulle tulee sellainen ajatus, että pitäisikö esimerkiksi eri yliopistojen tutkimuspalvelujen lakimiesten sopia niin kuin omassa yliopistossaan joidenkin tutkimushankkeiden johtajien kanssa siitä, että he itse ilmiantavat itsensä niin kuin siitä, että tässä on nyt jotain tutkimus tämmöistä laillista ongelmaa, ja sitten mennään niin kuin hakemaan oikeusistuimista oikeasti niin kuin ratkaisuja ja vastauksia, jotta tiedettäisiin, että missä oikeasti mennään. Koska nyt kuulostaa ihan oikeasti siltä, että esimerkiksi
saako haastateltavan nimeä mainita, kyllä vai ei, ei tiedä. Ja hirveän monet näistä vastauksista on sellaisia, niin kuin, että mä uskon, että tutkijat, jotka miettii niin kuin ihan ikioman tutkimuksensa kautta, niin kävelee tuosta ovesta ulos aika lailla yhtä hämillään kuin mitä ne tuli tänne niin kuin paikan päälle. Niin jotenkin, että miten tähän saisi sellaista niin kuin tutkijoille käytettävissä olevaa niin kuin jotenkin apuneuvoa? Mä voin heti kommentoida tuohon, että se vastaus ei ole, että ei tiedä, vaan se vastaus on, että täytyy tapauskohtaisesti arvioida näiden olemassa olevien juridisten reunaehtojen mukaisesti. Eli ei voida sanoa, että yksi vastaus tai yksi tulkinta sopii joka tilanteeseen. Se olisi niin kuin valvontaviranomaisen näkökulmasta erittäin vastuutonta, jos mä lähtisin sanomaan jotain tuollaista. Sen takia vastasin, että se riippuu niin kuin siitä kontekstista ja se, että mikä se tietty tilanne on tapauskohtaisesta arviosta. Eli siis se, että... No, Varjot voi jatkaa. No, joo, jatkan sen verran, että ei todellakaan pidä mennä ja ajatella, että sitä nyt, kun tämä viedään oikeuteen, niin ensinnäkin yliopiston juristi vapautuu vastuusta ja oikeus ratkaisee sen, ja sehän koskee vain se ratkaisu sitä tapausta. Ja tekijänoikeuspuolella, että jos pistää tekijänoikeusneuvostoon, josta ainakin ennen vanhaan tuli ihan mitä sattuu, ihan voimassa olevan oikeuden vastastakin. Tämä oli ennen sinun aikojasi, ja koska se on äänestysratkaisu ja intressiorganisaatio periaatteessa. Et siis toi ei ole ratkaisu, mutta ratkaisu on ilman muuta se, että siis yliopistojen juristit niin voisivat istua keskenään ja miettiä oikein, niin kuin, että olisi periaatteet selville ja ne olisi yhteneväiset. Ja sillä puolella varmaan voi tehdä paljon. Ja varmasti siis suurin osa on kuitenkin suhteellisen ongelmatonta. Siis se tekijänoikeuslaki on ongelma ja siihen nyt, ehkä siihen tulee jopa helpotusta nyt tuolta. Katsotaan nyt, mitä se komissio on tänään julkaissut ja mikä tulee. Ja ehkä Suomessa pystytään vaikuttamaan sitten kanssa tähän asiaan. Tämä tietosuoja-asetus, niin se joka tapauksessa edellyttää, että siinä tapahtuu se riskien arviointi ja ne tiettyjä prosessit ja kaikki. Ja tietosuoja-asetus tulee niin kuin selkeyttämään tätä asiaa nykyisestä laista, joka tietyllä tavalla on vähän vanhentunut. Eikä missään nimessä tule estämään mitään tutkimusta. Eikä tutkijoiden kannata alkaa pohtimaan sitä, että julkaisenko minä nyt tämän nimen tai ei. Siis kannattaa nyt keskittyä siihen tutkimukseen ja tehdä niin kuin katsoa, mitkä on tärkeät asiat. Eikä jäädä siis takertua semmoisiin yksityiskohtiin, ja sitten se on se juristien tehtävä, joka sitten sanoo, että tehdään nyt näin ja tämä menee nyt oikein. Koska se on kuitenkin niin hirveästi tutkimusalakohtaista ja tutkimushankekohtaista. Ja sitten kun meillä on vielä suurin osa tutkimuksista varmaan tulevaisuudessa tulee olemaan enemmän tai vähemmän kansainvälistä vielä, että pitää osata katsoa, että se niin kuin kaikki toimii samoilla ehdoilla ja se tulee yhtenäistymään nämä käytännöt. Niin ainakin EU:n sisällä nyt tulee. Ja tietosuoja-asetusta tullaan jatkossakin varmasti soveltamaan myös esimerkiksi Englantiin, vaikka he poistuvatkin sieltä varsinaisesta suorasta vaikutuspiiristä, mutta sitä sovelletaan Yhdysvaltoihin jo nyt. Että siinä mielessä, tai sitten tullaan soveltamaan sinne kaikkiin palveluihin, jotka kohdistuu eurooppalaisiin. Ja tämä koskee muun muassa näitä pilvipalveluita, by the way, että kyllä sitä on mietittävä, että minne ne annetaan käsiteltäväksi ne tiedot. Et silloin, kun sitä ei itse halua tehdä. Et kaikki nämä asiat, kyllä, siis mä oon sitä mieltä kanssa, että ne työkalut on kyllä olemassa, että ne voidaan ratkaista. Että ja niiltä osin, kun niitä ei ole, niin sitten pitää pystyä vaikuttamaan niin kuin siellä lainsäädännön tasolla ja pyytää, että ne muutetaan. Mutta siis tämä tietosuoja-asetus ei varmastikaan tule olemaan se ongelma. En neuvo litikoimista. Rahaa on niin vähän muutenkin, että ei ihan hullua lähteä sinne kuluttamaan. Mutta siinä mielessä mun mielestä oli erittäin olennainen kysymys, että mä luulen, että aika moni tutkija kaipaisi just sellaisia mahdollisimman konkreettisia esimerkkejä. Niin kuin tavallaan joku keissi, että jos me vaikka Ulla-Maijan kanssa tässä haluttaisiin alkaa tutkimaan digitaalisia sotamuistoja ja kerätään kaikki twiitit hashtagillä sotamuistot ja sitten sama sotamaininnat Suomi24:sta, niin mitä meidän pitäisi ottaa huomioon? Aika harva osaa vastata näihin juttuihin. Meillä on esimerkiksi tämmöinen todella loistava opas kuin tieteellinen tutkimus ja tietosuoja, johon kannattaa ensikädessä tutustua.
meillä on myös sellainen opas, mikä on niin kuin tietosuojan ja tietoturvan teessä itse tarkastus, jonka avulla voi tällaista hankekohtaisesti kartoittaa, että onko osannut ottaa huomioon kaikki nämä lainsäädännön kommervenkit. Eli kyllä tämä materiaalia on olemassa ja niin kuin meidän kotisivulta löytyy näitä ratkaisuja. Et ei se, ole, se ei ole niin kuin ehkä siitä kiinni, vaan sit siitä, että kuinka paljon näihin panostetaan ja niihin käytetään sitä aikaa, että niitä asioita mietitään ja mietitään yhdessä, että jos kerran ratkaistaan hyvin, niin voiko sitä sitten soveltaa näitä samoja periaatteita sit siihen seuraavaan kyllä, tapaukseen. Joo, ja kyllä, niin kuin sanottu monta kertaa, niin nämähän on tieteenalakohtaisia, mutta kyllä mä luotan nimenomaan siihen, että myös siellä tutkijayhteisössä keskustellaan ja mietitään yhdessä, että siinä on kokeneita tutkijoita ja että käydään sitä keskustelua. Ja se edellyttää, että se laki ja nämä asetukset niin on perehdytty, niin, että me osataan tehdä sitten niitä konkreettisia, selkeitä kysymyksiä, niin kuin tässä sanottiin, että ne kysymykset pitäisi olla juridisia, mitä me tutkijat esitetään. Ja, koska ne menee usein sekaisin, että ei ole mitään tekemistä juridiikan kanssa jollain eettisellä kysymyksellä esimerkiksi. Oliko siellä etäpäässä kysymys? Täällä, eli Antti Ketola kysyy TSVn edustajalle, onko TSV alustavasti keskustellut siitä, kuinka tiukasti ilmaisua tietyille tieteellisen tutkimuksen aloille tulkitaan? Millainen ajallinen elementti tutkimusaineiston säilyttämiselle tähän mielestäni liittyy? Ajatuksia? Ei olla keskusteltu, suora vastaus. Eli tätä tullaan varmaan käymään läpi tässä, kun kerroin tuossa oman esitykseni yhteydessä, että on tämä OM:n, hieno henkilötyötön suojaan kartoittavan lainsäädännön työryhmä, ja siellä sitten yhtenä alajaoston kohtana on tämä tieteellinen tutkimus. Tämä tullaan varmasti nostamaan siellä esille, mutta tämä tulkintahan tulee olemaan yhteiseurooppalaista, eli suomalainen tietosuojaviranomainen ei varmasti voi lähteä tässä sooloilemaan sillä tavalla, että me tehdään erilaisia tulkintoja kuin sitten meidän eurooppalaiset kollegat. Eli varmaan pyritään löytämään semmoinen yhteiseurooppalainen konsensus, että kaikki tutkijat, jotka toimivat Euroopan alueella, niin sitten voisi toimia näiden, tai siis toimisivat sitten näiden samojen säännösten alla. Mutta tämä on varmasti tulevaisuudessa sitten asialistalla. Saanko mä tuohon Antti Ketolan kommenttiin jatkaa, että se oli asia, jota olin ajatellut kysyä myöskin, että kun mä pohdin sitä tämmöistä niin kuin vähän laajemman suostumuksen mahdollisuutta, mitä siihen tietosuoja-asetukseen sisältyy, ja mietin sitä, yritin niin kuin konkreettisesti miettiä, että okei, että nyt jos me saataisiin arkistoitavaksi uuden tietosuoja-asetuksen mukaisesti sellainen aineisto, joka sisältää tunnistetietoja, ja sitten se määriteltäisiin, niin kuin, että sen pitää johonkin tiettyyn tutkimusalaan liittyä, niin mä aloin miettiä, että kuka sen niin kuin määrittelee, että milloin mikäkin uusi tutkimus liittyy siihen tutkimusalaan, että okei, se on se alkuperäinen rekisterinpitäjä, päätutkija, joka kenties niin kuin pystyy sen hahmottamaan, mutta kun tämä etenee, tämä tieteellinen tutkimuskin niin valtavin harppauksen, että se on 15 vuoden kuluttua, niin ei pystytä niin kuin tietämään, että kun se vähän niin kuin poiki tämä uusi tutkimusala tästä, että soveltuuko se tähän vai ei, ja B, se rekisterinpitäjä kuolee jossain vaiheessa. Nämä on niin kuin mielenkiintoisia kysymyksiä ja odotamme jännityksellä, kyllä, mitä Euroopassa nyt sit päätetään, että näistä tulisi jotenkin järkevästi sovellettavia, niin kuin käytännöllisesti sovellettavia. Kyllä. Ja tätähän täällä haetaan nimenomaan sitä helpottamista näissä tavallaan havaituissa ongelmatilanteissa. Eli että se, että miten sitä sitten tulkitaan, että se on tietenkin resitaali, että se on tulkintaohje sinällään sille artiklalle ja se, että siinä varmasti otetaan sitten huomioon tämä tieteellisen tutkimuksen vapaus ja muuttuva infra, että minkälaiseen, että sekin joutuu varmaan toteamaan, että tämäkin saattaa olla tapauskohtaista sitten loppujen lopuksi, että miten sitä tulkitaan ja musta se on erittäin hyvä parannus suhteessa aikaisempaan ja tietyllä tavalla mahdollistaa sitten tällaisia jatkotutkimusasetelmia eri tavalla kuin nimenomaan tämän seminaarin tutkimusaloilla kuin aikaisemmin. Mutta yhä useamminhan tehdään monitieteistä tutkimusta. Et siinä on eri tieteenalan
tutkijat tekee yhdessä työtä. Mm. Niin. Se täytyy ottaa huomioon, kyllä siinä jo. Lyhyt kommentti tähän. Mä luulen, ja vanhoja suostumuksia lukeneena, niin erinomaisia suostumuksia lukeneena, ja niin voin vakuuttaa, että kyllä juristit osaa lukea niitä niin, että ne soveltuvat tähän päivään ja ne ei silti loukkaa niitä alkuperäisiä suostumuksia. Kun ne on hyvin tehty, niin ne niin kuin menee kuitenkin sen tietyn tutkimuksen alan läpi ilman, että ne on avoimia. Ja semmoisia, että kaikki tulee, jos lukee, siis tämän voi sanoa esimerkkinä, että jos lukee kaikki tuleva ylipäätänsä tutkimukseen, niin se ei vaan käy. Sille nyt ei voi mitään. Sitten sitä pitää kuitenkin jollakin tavoin rajata. Mutta tässä varmaan tulee nyt näitä eurooppalaisia, eurooppalaisia käytänteitä ja vastauksia. Ja Luxemburgin tuomioistuin on ylipäätään, sanotaan tässä asetuksessa, varsinkin kun tässä on pyritty harmonisoimaan, koska se on asetus, niin siinä lähtökohtana oli, että harmonisoidaan täysin kaikki. Ja yksi suuri kritiikki tutkimuspuolelta on ollut nimenomaan se, että koska traditiot olivat tietyssä määrin niin erilaisia ja oli suuria intohimoja, niin siinä ei päästy siinä harmonisoinnissa niin pitkälle kuin muilla alueilla. Että tämä asetus sinänsä ei kauheasti tule tätä tutkimuspuolta välttämättä harmonisoimaan, jolloin se voi vaikeuttaa näitä. Ei, kun mä puhun tietosuojaa. Tekijänoikeuspuolella ei ole mitään asetuksia vielä toistaiseksi. Tietosuoja-asetusta. Eli että se ei ratkaise niitä ongelmia välttämättä, mitä niin kuin juristin näkökulmassa on siitä, että saataisiin samoilla ehdoilla tiedot käyttöön koko EU:sta johonkin tutkimusprojektiin. Niin sitä ongelmaa se ei välttämättä ratkaise. Ja anteeksi. No niin, sattumaisin. Joo, ja sitten tietenkin niin täytyy ottaa huomioon tämä salassapitosääntely, joka osaltaan sitten, tai siis nämähän on tietosuoja, jos puhutaan salassapitosääntelystä ja tietosuojasääntelystä erillisinä asioina, niin sitten ne on osittain limittäisiä, mutta sitten ne täytyy pitää kuitenkin erillään, ja sitten saattaa nämä salassapitosäännökset muodostua tietynlaiseksi haasteeksi, niin kuin esimerkiksi näiden rekisteritutkimusten osalta, eli koska Euroopan unionilla ei käsittääkseni ole tällaista oikeusperustaa antaa ja tällaista asiakirjan julkisuutta koskevaa lainsäädäntöä, niin tätähän ei voida Euroopan alalla edes harmonisoida. Mutta sekin on otettava huomioon tässä. Tässä on ilmeisesti yksi etäkysymys ja sitten otetaanko siitä edestä. Mulla olisi yksi ihan tärkeä. Jos on kommentti, sitten. Joo. Eli mä tiedän, että te ette tiedä, mutta mä kysyisin nyt semmoista parasta akateemista arviota, että minkälaisella aikataululla tässä edetään, että alkaisi tippumaan tietoja. Esimerkiksi justiin tästä tieteellisen tai tietystä tutkimuksen alasta tai tieteen alasta. Onko siellä jonkinnäköinen työryhmä tai muuten joku porukka, joka pohtii näitä, että olisi, puhutaanko kuukausista tai vuosista tai kuinka? Joo, eli me tiedetään nyt tämä VP2, joka on tämä Euroopan tietosuojaviranomaista koostuva työryhmä, niin heidän tämän vuoden aikataulu, ja siellä nyt ei esimerkiksi tämä tieteellinen tutkimus ole sinällään vielä tässä working programissa mukana. Mutta sitten esimerkiksi tämän OM-työryhmän alla käydään sitten tätä 89 artiklaa, joka tietyllä tavalla, tai siis liittyy sitten tähän tieteelliseen tutkimukseen ja myös yleisen edun mukaiseen arkistointiin, ja tämä työ on käynnistynyt tässä ehkä, mitä mä saan sanoa, tämän syksyn aikana, kuukauden sisällä, että siellä on sellainen alajaosto, joka sitten käsittelee tätä, mutta sieltä ei niin kuin tätä tulkintaa ehkä ole, tai sieltä ei tätä tulkintaa ole tulossa, että sieltä on tulossa sitä, että miten tästä, pitäisikö tästä säätää, ja jos säädetään, niin miten siitä sitten tulisi säätää. Että se on niin kuin ehkä tämän lainsäädännön kysymys enemmän, mutta että tätä ohjeistusta on tulossa, ja meidän tietosuojavaltuutetun toimisto totta kai tiedottaa heti, kun me jotain tiedetään. Eli se, että tällä hetkellä käydään lähinnä näitä valvontaviranomaista tai rajat ylittävää yhteistyötä koskevia asioita, ja sitten tässä tietosuojan vastaavaa, tietosuojan vaikutusten arviointia, sellaisia suurempia ehkä kysymyksiä niin kuin tässä nyt etunenässä. Tämä on mun käsitys tästä asiasta. Onko jommallakummalla nyt suoraan tähän liittyvä kysymys vai erillinen? Joo, no sitten. Mä oon itse luvannut Suomen Akatemialle, että mä arkistoin
keräämäni haastatteluaineiston. Mä oon saanut haastateltaviltani luvan siihen, että tätä voidaan, että ne haastattelut voidaan arkistoida tieteellistä tutkimusta varten. Nyt vaikuttaa siltä, että mä voin heittää roskiin sekä nämä suostumukset että aineistoni. Okei, mitä mä voin tehdä tälle asialle? No siis voimassa olevan lainsäädännön nojalla, että et yksityinen taho voi arkistoida kansallisarkiston luvalla. Eli se on se, miten tähän arkistointiin suhtaudutaan. Mä en tunne tämän sun tapauksen niin kuin erityistunnusmerkistöä, että voisin siihen sinällään ottaa kantaa, mutta et se, että et viranomaiset arkistoi arkiston muodostussuunnitelman mukaisesti ja sitten yksityiset tahot tämän kansallisarkiston luvalla. Ja se on tämä nykyinen lainsäädäntö. Ja nyt se, että kun tämä yleisen edun mukainen arkistointi on nostettu tähän asetukseen artiklatasolle, niin mitä se tulee tarkoittamaan käytännössä Suomessa, niin sitä ei tiedetä vielä. Sitä ei ole analysoitu, vaikuttaako se johonkin, täytyykö näitä arkistointeja koskevia säännöksiä jotenkin tarkastella uudestaan, onko se tarpeellista. Meillä on arkistolaki vuodelta 1992, onko jotkut asiat ehkä muuttunut tässä yhteiskunnassa sen jälkeen. Eli nämä asiat niin kuin täytyy nostaa siinä framille, että tavallaan se, että sitä suostumusta, se rekisteröinyt itsemääräämisoikeus ei kata siitä disponoimista, että se voisi päättää, että joku aineisto on niin arvokas, että se arkistoidaan, vaan sen päätöksen tekee joku muu kuin se rekisteröity. Siitä toki täytyy informoida se, että mitä sille aineistolle tapahtuu sen jälkeen, kun se tutkimus päättyy. Mä haluaisin tähän lisätä, että Suomessa on 11 yksityisarkistoa, jotka ottavat vastaan tutkimusaineistoja ja nimenomaan yksityisten henkilöiden luovuttamana. Eli se, että esimerkiksi Tuula on tehnyt yhteistyötä aikaisemmin Työväenarkiston kanssa, joka on yksityinen keskusarkisto. Suomalaisen kirjallisuuden seura on 1800-luvun lopulta ottanut vastaan aineistoja. Ja on vakiintuneet käytänteet, että niitä aineistoja otetaan vastaan. Ja se, että on todella, olisi todella sääli, ja suorastaan kokisin, että jos Akatemia on rahoittanut hanketta, jolla kerätään aineistoa haastattelemalla, joka on kallis tiedonhankinnan muoto, että sitä ei säilytettäisi, niin se ei olisi kenenkään edun mukaista. Mutta ehkä toi arkistolaitos on sitten sellainen taho, johon kannattaa olla yhteydessä sitten tavallaan sen, että mitä tälle mun aineistolle tulisi tehdä sitten, kun tämä mun tutkimushanke sinällään päättyy. Eli he on sitten se taho, jotka mun käsityksen mukaan tulisi sitä ohjata. Joo, ja tietoarkistoonkin on kansallisarkiston luvalla näitä yksityisiä rekistereitä tunnistetietoja. Ja kaikki arkistot, yksityisarkistot tekee yhteistyötä kansallisarkistojen arkiston kanssa, koska työnjako aineistojen hankinnassa on aika selvää arkistoammattilaisille. Sitten meillä oli etäkysymys taas. Joo, eli ensimmäinen kysymys. Miten rekisterinpitäjän osoitusvelvollisuus toteutetaan? Prosessikuvauksella, tarkistuslistalla vai auditoinnein? Tehdäänkö se organisaatiotasolla vai rekisterinpitäjän tasolla? Joo, eli tästä ei meillä ole vielä tällaista varsinaista ohjeistusta, mutta voisin ajatella, että nämä kaikki kolme mainittua tapaa ovat sellaisia tapoja, joilla tätä osoitusvelvollisuutta voidaan toteuttaa. Eli että siellä asetuksessa on mainittu esimerkiksi nämä sertifikaatit, käytännön säännöt, tietotilin päätös sellaisina mekanismeina. Tietotilin päätöstä nyt ei sinällään mainittu, mutta se on ehkä tällainen meillä kansallisesti todettu, että se voi olla tällainen osoitusvelvollisuuden ilmentäjä. Mutta tällaista varsinaista ohjausta, tai virallista ohjausta tästä ei ole vielä tehty, ja sitä varmasti on tulossa. Ja mikä se toinen kysymys oli sitten? Sitten täällä on tämmöinen vielä, että jos... Ai se rekisterinpitäjä vai? No niin, siis joo, se kysymyksen loppu oli tämmöinen, että tehdäänkö se organisaatiotasolla vai rekisterinpitäjän tasolla? Joo, siis mä en ihan ymmärrä, tai siis mikä tuo erottelu siinä tietenkin on, että se vaikuttaa siihen, mutta että... Siis se osoitusvelvollisuus on rekisterinpitäjällä, eli se on rekisterinpitäjälle osoitettu, lainsäädännössä osoitettu velvollisuus, niin voisin uskaltaa sanoa, että rekisterinpitäjällä. No tässä on sitten, tämä jatkuu vielä sitten vähän siihen samaan aiheeseen. Jos tutkija on työsuhteessa yliopistoon, niin eikö rekisterinpitäjänä ole, voi olla asianomainen yliopisto?
Joo, kyllä näin voidaan tulkita. Se, kuka määrittelee sen tietojen käsittelyn tarkoitukset ja keinot, niin on sitten tämä rekisterin pitäjä. Eli tämäkin vaatii tietenkin tapauskohtaista tulkintaa siitä, että mutta yleisesti me ollaan meidän ohjeistuksessa täällä niin sanotusti kategorisesti todettu, että jos henkilö on työsuhteessa organisaatioon, niin voi olla, että tämä on sitten sen organisaation tutkimus. Eli sillähän on merkitystä, että kuka on rekisterinpitäjä esimerkiksi sen kannalta, että mitä sille aineistolle tapahtuu sen tutkimuksen jälkeen. Ja siis myös nämä vastuukysymykset, että kuka vastaa, jos jotain menee pieleen, että onko tämä yksittäinen tutkija vai sitten se rekisterinpitäjäorganisaatio. Nyt kun tässä on monta kertaa puhuttu, että kaikki on tapauskohtaista ja vielä riskit mainittu tai riskiarvio, niin mietin, että tiedätkö Anna tai joku muu, siis onko olemassa mitään ennakkotapauksia siitä, että esimerkiksi yksittäinen tutkija olisi joutunut oikeuteen siitä, että hän on rikkonut esimerkiksi henkilötietolakia tai tekijänoikeuslakia? Mitä tähän, mihin pitää varautua? No siis nämähän on hyvin harvinaisia, että esimerkiksi meidän tietoon tulee sellaisia ylipäätänsä tällaisia niin sanottuja rikosoikeudellista vastuuta edellyttäviä asioita, että ehkä useat näistä meidänkin toimenpiteistä niin ne on sitten korjattavissa tällaisilla ohjaus- ja neuvontatoimenpitein, että syytteeseen ei tässä mun vuoden aikana, kun me ollaan tätä tointa hoitanut, niin ei ole ketään asetettu, mutta se on tietenkin mahdollista ja ehkä eniten kannattaa kiinnittäisi huomiota tähän suojaamisvelvoitteen toteutumiseen, eli se, että miten sitä aineistoa sitten tietoturvallisestikin käsitellään ja tiedot ei pääse vuotamaan ulkopuolisille ja ketkä niitä tietoja käsittelee ja kellä on oikeus käsitellä. Mutta kyllähän meillä on sitten aika paljonkin näitä henkilötietorikoksia tuolla tälläkin, tai niin kuin saa melkein ainakin kuukausittain lukea uutisista, että on asetettu syytteeseen ihmisiä näistä niin sanotuista urkintarikoksista. Tieteellisen tutkimuksen puolella aika harvinaista, että mitään tapahtuu. Mä haluaisin kyllä korostaa sitä, että huolellisuus on hyvin keskeinen asia, ja huolellisuus ja eettisyys, että turhaa pelkoa ei kannata lietsoa, koska meillä on aika selkeä lainsäädäntö ja sitten juuri tämä, että kun niistä käydään keskustelua ja puhutaan niin kuin tutkijayhteisössä ja juristien kanssa, niin eliminoidaan kaikki negatiivinen. Se, että elämähän on täynnä periaatteessa kriisejä ja meidän täytyy sietää erilaisia odottamattomia tilanteita ja löytää ratkaisuja niihin. Mutta se tapahtuu toisten kanssa yhdessä. Ja niin kuin Salla-Maria taisi tuoda esille sen, että ei ollut, tai tässä omassa aloituspuheenvuorossa, että ei ollut sit aikaa, tässä oli tämmöistä ulkoistamistilanne, että oltiin annettu sitten jollekin tämmöinen henkilötyön käsittelyä vaativa tehtävä, mutta ei ollut aikaa sitten paneutua tähän. Ilmeisesti siellä varmaan joku sopimus on kuitenkin ollut siinä välillä. Ja niistä analyysivaihetta joo, sitä analyysivaihetta koskien. Eli tavallaan se, että niihin täytyisi sitten ottaa sitä aikaa ja paneutua siihen, että tietyllä tavalla ymmärrän hyvin sen, että lainsäädäntö on hankalaa ja jokseenkin vaikea tulkinta. Ja sitten mä muistan sen, kun mä itse istuin ensimmäisellä oikeusinformatiikan luennolla ja tuijotin sitä fläppitaulua siinä, että mistä tässä nyt oikein on kyse. Mutta että siihen paneutuu ja siihen ottaa sen ajan ja sen kokeen, tai niin kuin miten puhuttiin tästä asennoitumisestakin, että ne asiat otetaan sinne tutkimussuunnitelmaan ja ne otetaan siihen aikataulutukseen mukaan, että nyt selvitetään nämä asiat. Että sille tehdään sitä aikaa sit osana sitä tutkimushanketta, niin silloin vältetään ne pahimmat karikot ainakin todennäköisesti. Ja ehkä jos siihenkin keissiin voisi todeta, että välillä vaan on asioita, joita ei voi tehdä kuin jollain sellaisella softalla, mikä pyörii jossakin, mikä ei ole se mun oma yliopiston kone, joka muuten on myös Microsoftin palvelimella pilvessä, että tiedä onko se yhtään se turvallisempi sitten lopulta. Tästä ilmeisesti keskustellaan myös. Mutta tavallaan välillä se on se, että saatko sä tehtyä sen tutkimuksen ollenkaan, tai että mitä sä voit tehdä, että voiko siitä aineistosta poistaa jotain tietoja ennen kuin sen siirtää sinne ja sitten taas takaisin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun niitä viestejä on miljoona, niin... Ja sitten nyt puhutaan tästä henkilötyön käsittelijästä, mitä sä kerron tästä analyysitekijästä, niin eli se on juridisesti henkilötyön käsittelijä, ja
heidänkin vastuuta tässä asetuksessa on sit korostettu suhteessa entiseen. Et se on tietenkin ongelma, että jos meillä on yksi, tai siis saattaa olla potentiaali ongelma, että meillä on iso kansainvälinen yritys ja yksittäinen tutkija, että miten saat neuvoteltua sellaiset sopimukset, jotka sit vastaa tätä meidän tietosuojalainsäädännön asettamia reunaehtoja. Se on varmasti haasteellista. Joo, etänä olisi taas. Täällä on vielä kysymys. Elikkä Juha Henriksson kysyy, aineisto voidaan varmaankin arkistoida tulevaa tutkimuskäyttöä varten, jos se anonymisoidaan. Joo, eli näitä anonyymien tietojen käsittelyyn ei tätä lainsäädäntöä sovelleta. Ja niin kuin Marju tuossa vähän avasikin, että siellä asetuksessa on sitten, että sen tulkitseminen, että mikä on sitten se kohtuullinen taso, jolloin se tieto on sitten anonyymiä, koska me voidaan aika perustellusti sanoa, että tällaisia tosiasiallisesti anonyymiä aineistoja ei tällaisella digitaalisella aikakaudella ehkä ole, että on olemassa niin paljon, että se tietotekniikka kehittyy niin hurjaa vauhtia, että se mikä anonyymiä eilen, niin se ei ole enää sitä huomenna. Tämä on tällaista spekulaatiota tästä anonymiteetin vaikeudesta, mutta sekin on varmasti tehdään sitten tällä yhteiseurooppalaisesti niitä linjauksia, että mikä tieto on sitten anonyymiä ja mikä ei. Näitä säännöksiä ei tosiaan sitten siihen sovelleta. Ja tuo nyt esimerkiksi just sosiaalisen median aineistojen kanssa tulee aika äkkiä konkreettisesti vastaan, että mä voin kyllä anonymisoida sen twiitin kirjoittajan ja poistaa siitä kaikki nimet, mutta se on yhden Google-haun päässä, että selviää, että kuka sen on lopulta kirjoittanut. Ja sama asia, että onko se Juha Sipilän twiitti vai onko se jonkun niin kuin anorektikon kirjoittama blogikirjoitus tai jollain keskustelupalstalla, että niin kuin se aihepiirikään ei tavallaan rajaa sitä mitenkään. Mä kyllä haluan sanoa siis ajatuksen siitä anonymisoinnista, että jos tutkimusaineistoa ja jatkotutkimusta varten arkistoidaan, niin meillä ei pitäisi olla oikeutta mennä muuttamaan tai poistamaan sieltä jotakin tietoa. Jos ajattelet, että se on sitten joskus 20 vuoden päästä tutkimusaineisto käytössä, niin mitä kaikkea sieltä on kadonnut, että onko se enää niin kuin tutkimusaineistoa. Minusta tämä on niin, kuin niin vakava asia, että se pitäisi niin kuin ottaa sitten erilaisia lupakäytänteitä ja muita suojakeinoja, jotta se aineisto ei pääse asiattomien käsiin. Mun mielestä tämä on niin kuin tärkeä keskustelu, mikä pitäisi yhteiskunnallistaa, on taas mun henkilökohtainen mielipide, mutta mikä pitäisi niin kuin ehkä virittää on just tämä, että mitä se arkistointi tänä päivänä on. Mm. Ennen tutkijat on mennyt kaivelemaan sinne kansallisarkiston kellariin niitä pölyttyneitä asiakirjoja, ja nykyään kaikki on niin kuin napin painalluksen päässä. Että on kuitenkin tämä toimintaympäristö on muuttunut hyvin paljon, että mitä se tarkoittaa sit sekä lainsäädännön että sit sen käytännön kannalta. Että se voi olla sellainen asia, mikä sit nyt ehkä nostetaan tapetille tässä tietosuoja-uudistuksen yhteydessä myös. Mutta. Ja minusta on hurjan tärkeää muistaa se, että meillä on nämä julkishallinnolliset arkistot ja kansallisarkisto, jossa on nimenomaan virastojen ja laitosten aineistoja, mutta meillä on vanhoja yksityisten henkilöiden aineistoja tallentavia organisaatioita, jotka on todella aivan toisenlaisia kuin nämä viranomaisaineistot ja siihen liittyvä koko se lainsäädäntö, että niiden niin kuin suojeleminen ja niiden niin kuin käytettävyyden takaaminen on niin kuin valtavan tärkeä tekijä, eikä se, että me tällä hetkellä lähdetään niin kuin vähän muokkailemaan niitä, että siis se täytyisi nähdä se historiallinen perspektiivi, että ne tulee hyödyntämään jossain vaiheessa. Mieluummin vaikka suljetaan aineisto joksikin aikaa ja sitten se tulee tutkimuksen käyttöön uudestaan, kuin että aletaan tuhota sitä. Ja mä oon sinänsä ihan samaa mieltä tuosta anonymisointipointista, tai ainakin, että se on tosi harvi, koska kyllä se niin kuin vähentää sen tutkimusaineiston käyttöä väistämättä, jos sieltä poistetaan ja siivotaan jotain tietoa, koska se tavallaan näkyy jo tässä mun esimerkissä, mitä näytin siinä, että meillä on vaan ne poliitikkojen nimet esillä, mutta ei ole niitä kansalaisia. Mutta jos me katsotaan vaikka Twitteriä, niin siellä itse asiassa valtaosa niistä meidän NS-kansalaisista on jotain ihan muuta kuin tavallisia ihmisiä, jotka kommentoisivat niiden poliitikkojen kanssa, vaan siellä on valtava määrä toimittajia ja AY-liikkeen väkeä ja markkinointidigitoimistojen porukkaa. Ja se itse asiassa voisi olla tutkimuksena sen meidän kysymyksen kannalta aika merkittävää, että me tiedettäisikin, ketä ne on. Mutta tuossa nyt olisi tehty ratkaisu sen tutkimuskysymyksen kannalta, että ei tehdä sitä. Mutta se tavallaan sit rajaa tällaiset kysymykset suoraan pois siitä aineistosta, jos sieltä joudutaan poistamaan tämän tapaisia asioita. Onko kellään enää mitään kysyttävää tai kommentoitavaa?
tässä olisi ehkä minuutti aikaa. Nyt viimeinen tilaisuus kysyä. Ei vai? Sieltä vielä. Joo, koko päivän miettinyt tätä, mutta ehkä mä saan vastata. Eli näissä somen käyttösopimuksissa niin suljetaan kategorisesti pois kaikki tulevat teknologiat ja keinot käyttää aineistoja. Näin mä ymmärsin. Mä en ole näihin perehtynyt, en osaa vastata. Marjut juuri lähti. Niin. Suurin piirtein tälle, tähän sallittiin käyttöön. Tässä siinä riippuu palvelusta. Siinä tapauksessa ongelma. Mutta siis, niin kun, että se haluttiin kuitenkin mainita erikseen vielä siinä. Ja se niissä on siis esimerkiksi, että muun muassa Twitter kieltää aika suoraan sen, että kukaan muu ei saa julkaista niitä aineistoja luonnollisesti, koska he myy toisesta päästä sitä samaa dataa ja se on aika iso bisnes. Mutta just sekin on niinku ongelmallista esimerkiksi ne Twitter-aineistojen laittamiseksi avoimena minnekään, koska se on jo niinku rikkomus sitten. Se saattaa tulla Yhdysvalloista kirjassa sen jälkeen, jos niitä lojuu jossain tuolla verkossa. Joo. Tässä on kuitenkin tietynlainen tämmöinen ajallinen ulottuvuus, joka niinku katsotaan tästä ikuisuuteen. Jossain määrin kuitenkin se niin kuin näkyy siitä sopimuksesta. Niin, no käsittääkseni nyt, en ole lakimies, mutta voin vilkaista. siis käsittääkseni näin, mutta niitähän uudistetaan myös koko ajan niitä käyttösääntöjä, mutta ilmeisesti ne pätee aina sillä hetkellä, kun se aineisto on ehkä kerätty. Joo, no okei. Siis toisaalta niin sit tämän rinnalla, kun katsotaan näitä käyttösuostumus, näitä niin kuin ikään kuin sopimuksia, niin niissä taas ei voida antaa lupausta, että se olisi niin kuin käytettävissä tästä ikuisuuteen kaikessa tutkimuksessa. Eli siis tässä on niin kuin kaksi semmoista käytäntöä. Toisessa se on tästä ikuisuuteen ja toisessa se ei todellakaan ole sitä. Tässä mun kysymys. Niin, tämä ei ole ihan tasapainossa tämä tietosuojan soveltaminen kaupallisilla toimijoilla ja tutkimuksessa, mutta tämmöinen tämä maailma on markkinoiden turvaamiseksi tietojen vapaa liikkuvuus. Niin. Ja oikeastaan juuri siihen halusin vielä lisätä, että tuossa esimerkiksi Facebookhan käyttää aivan varmasti kaiken sen avoimen datan, mitä me tarjotaan. Eli sen lisäksi, että heillä on se data, mikä yksityisinä henkilöinä me sinne laitetaan, lukee se niiden ehdoissa tai ei. Tästä kuuntelin esitystä heidän tutkimusosastonsa tekemisenä. Syyt on siellä tämmöisiä, että sillä vähennetään kansainvälistä epätasa-arvoa ja tehdään nettisaataville paremmin tuolla päin maailmaa tai mietitään totta kai heidän markkinointia ja muuta, mutta mitä parempaa julkista dataa me tehdään, myös se data on totta kai heillä käytössä, joten se arsenaali, mistä sitä tietoa pystytään mylläämään, mitä pystytään yhdistämään, on toki huomattavasti suurempi kuin se heidän omistamansa data. Synkkiä lopetussana. No, mutta ehkä nyt ei ihan näin synkkiin tunnelmiin välttämättä lopeteta, vaan iloisiin. Tämä oli oikein kiinnostava keskustelu, hieno päivä. Kiitoksia panelisteille ja puhujille ja tietenkin osallistujille. Kiitoksia.